Emma Kymäläinen oli sitä mieltä, että mä näytän 42-vuotiaalta. No et se kyllä näytä. Ai niin, että mä näytän nuoremmalta. Joo, Niin, totta. no joo. Joo, se on varma. Rallihommassa, kun sä lähdit ensin muistamaan, kun Dexa 0 rallia jättiin Hämeessä, niin se oli aivan sairaan, kun sulla oli kaveri siinä vieressä, kenen kanssa jutella. Siitä mä sytyin niin ihan ensimmäinen. Tämähän vaihtuu ihan täysin. Tuollainen hiljainen kaveri, niin osaa arvostaa sitä. Sehän oli niinku juman kautta. Mistä te juttelitte siitä? No ihan kaikkeen tulee ja sitten kaikki siirtymät, ja tämähän on siistiä. Saarisena Frozen Ring tuo Lappiin joka vuosi autourheilun kovimmat nimet pohjoisen haastaviin olosuhteisiin. Ja minä kävin jututtamassa heitä. Tässä jaksossa miehet Chicago Driftin ja Suomen Drift Masters -osakilpailun takaa Niko Pesonen ja Sami Liljedal. Tämä on Leiska Lapissa. Leiska Lapissa jaksot jatkuu. Kaldu Hotelli Aulassa ollaan. Mun nimeni on Arto Leiska-Leinonen edelleen ja nyt mulla on vieraana 2 tapahtumajärjestäjää ja mitä liian kaikkea, mutta se selvii tässä tarinassa. Niko Pesonen, Terve. Suomen Lahti, Chicago. ja Sami Liljedal, Hämeenlinna, Ahvenisto Sirkuit. Kiitos, hienoa olla paikalla. Niin, te ette ole itse asiassa aikaisemmin ollut täällä Frozen Ringin tapahtumissa ja kuulin jo Tomilta, että tämmöiset ollaan houkuteltu matkaa mukaan. Tää on tämmönen pikku hengättäminen. Tää nyt on varmaan se jännittävin osuus, ja tuskin te nyt mua osaatte jännittää. Tää on semmonen, tässä ei pitäisi ihan niin paljon sanoa mitään hölmöilyä, mutta ne osaa leikkaa, ne on taitavia kuvaajia. Ei silleen käy. Sitten jos menee tosi huonosti, niin vedetään vaan häly ja leikataan pois. Mutta just tää homma. Niko, mikäs sun... Mennään nyt kumminkin, kaikilta muiltakin on kysytty vähän niin kuin alussa, että minkä ikäinen ja millainen moottoriurheilutausta sulla on? 42-vuotias, 83 syntynyt, mitä siitä nyt tulee? Eikö 40 jälkeen vai 30 jälkeen, niin ei niitä enää tarvitse laskea, mutta Nyt kun sanoit 42, mun on pakko tarttua tuohon. Emma Kymäläinen oli sitä mieltä, että mä näytän 42-vuotiaalta. no et se kyllä näytä. Ai niin, että mä näytän nuoremmalta. Joo, Niin, totta. no joo. Joo, se on varma. No, mutta ei se mitään. 42-vuotias. Sä oot moottoriurheilu. Mitä kaikkea sä oot? En mä tätä kyllä ikinä miettinyt, mutta karttinkia oikeastaan. Niin sullakin on karting-tausta. Niin, karttinkia ja sitten sen verran on ajellut tuolla niinku Siaralla on kuule aloittanut autoilun ja on itse asiassa tämmöistä yhtä rallikuskia opettanut jopa niinku Siaralla tuolla Hyvinkään radalla, tämmöistä kuin Miikka Hokkanen, mikä meni sitten tonne se on niinku Fordin tänne onnekin niinku junioritiimiin ja mä sanoin, että mulla ei ole enää riitä taidot niinku tästä eteenpäin. Niin se pääsi ihan hyviin oppeihin siellä, mutta niinku ei oikeastaan muuta kuin karttinkia, jääradan ajelua ja sitten ratatapahtumia. Kuule, radalle.comin päivillä on käynyt tämmöisellä golfilla ajelemassa paljonkin silloin, kun oli näitä kisapäiviä siellä, niin muistan, olisiko se joskus sieltä 2003-luvun, 2004, kun niitä järjestettiin silloin, kun paljon. säkin oot ollut nuori. No se on nyt sitten niin mä olin vaan vähän vanha siinä vaiheessa. Silloin niin kauan aikaa. Niin, eli silloin opettelin sillä niin kuin etuvetoisella, sitä on sanonutkin kaikille, että etuvetoisella autolla pitää oppia ajamaan kunnolla grippiä, että sä voit ymmärtää niitä, miten... No, lainalaisuuksia fysiikan lakeen nimenomaan. niin. Joo, mä en oppinut, mä ajoin seinää Ahvenistolla, mutta se oli aikaa ennen kuin se oli Sami hallinnassa. Kyllä. Mäkin olen nähnyt siellä monta kertaa seinää, mutta ei niistä enempää kuin ei ole laskuja tullut. Kyllä. Ei vaan, mutta siis joo, siinä nyt on sitä niin kuin Hyvinkäällä käyn ajelemaan ja sitten Ahvenistolla. No, koska sä aloitit driftingin sitten? 2008. Näin mä olisin kanssa, että siihen aikaan, kun 2007. sitä ruvettiin niinku kilpaa oikein niinku virallisesti mun mielestä ajamaan. Jurvassa ajoin ensimmäisen kilpailun Extremen tulokasluokkaa 2007, se viimeinen, mikä oli siellä. Ja kävin katsoa joskus Alastaralla, kun Aaspo oli sieltä työntämässä, niin tommonen on niinku, tohon lajiin on niinku pakko. Niin myin omat autot pois ja tilasin auton Japanista ja sitten Peruskuvia. Niin, sitten ajelin vaan työautolla. En mä tiedä saksilleenkään sanoa, mutta ajelin työautolla ja ei ollut siviiliautoja, mitä ei ollut rahaa pitää kahtaa. No ei, mutta sähän oot tietysti maksanut täyden veroedun siitä työautolla ajamisesta. Ne on vanhentuneita. Niin, no joo. Ei verottaja näitä ainakaan kato. Tuskin. Mitäs Sami? Säkin oot ajanut kilpaa joskus menneeseen. Nykyään vissiin vähän vähemmän ehtiikö? No joo.
Mikäs ikäinen sä oot? Mä oon 45, eli 80 syntynyt. Juu. Pikkusen Niko on vanhempi, eli vanha jarru jo suomeksi sanottuna. Niin huomattavasti mua paljon nuorempi Niin. kumminkin. Joo. Mutta siis kilpailutausta on sieltä, no se on ehkä lähtenyt nyt sieltä, niin kuin miksi musta on tullut moottorurheilu, niin Fajan taustasta. Faija oli tuossa kilpailujohtajana niin kuin, siitä asti varmaan kun mä oon ollut vaahtosammutin. Eli Kahvenistolla on varmaan ensimmäisen kerran ollut, kun on työnnetty kärryissä. Ja sitten kaikista parhaimpia reissuja ne oli, kun Faija lähti ralliin johonkin ja sitten itse sait hönöillä siellä sen koko päivän pilkkihaalareissa siellä pätkän varressa. Ja sitten isän mukana kierrettiin, se oli paljon ulkomailla noissa, silloin näytti niin sanotusti Pohjoismaiden mestaruussarjaa rata-autoilussa, niin se oli niissä tuomareina, niin mä lähdin mukaan ja hönöilin sitten ne kaikki vapaa-ajat siellä varikoilla. Eli Tanskaan kun mentiin, niin saattoi nähdä iskä aamulla ja sitten seuraavan kerran illalla. Mutta siellä oli paljon suomalaisia kuskeja, esimerkiksi Sarliinin Kalle jo silloin, niin ne otti vähän niin kuin omaksensa siihen. Joo. Mitä isä sai jo siis ihan rataa? Isä oli tuomarina, eli kilpailijohtaja, mutta on ajanut siis autosuunnistusta ja sieltä lähtenyt niin kuin liikenteeseen. Mutta sieltä on ehkä se mun kipinä lähtenyt. Ja sitten kun ruvettiin ajan karttingia, olisiko ollut 93, 94, niin sitten Faija katsoi vähän, että se on vähän jäävi näihin niin toimitsijahommia. Joo. Ja sitten se vähän oli sellaista, että ajetaanko tosissaan vai ei, mutta aika nopeasti se niin karkas siihen, että kaikki rahat laitetaan mitä saadaan ja vanhasta Soliverissa tehdään se kuljetuskalusto sille kartingautolle ja koulusta ei olla koulussa ja lähdetään keskiviikkona SMiin ja siis mikroautoa meni se muutama vuosi. Mutta mä aloitin niin myöhään sen kartingin, että sitten me todettiin, että pitäisi niinku siirtyä sinne niinku ratapuolelle aikaisemmin. Ja se oli mä olin ensimmäisenä vuotena, niin olin täyttämässä 16, niin sitten saan AKK:lta eri vapauden, että pääset ajamaan tonne niin kuin isojen poikien kisoihin. Ja aloitettiin ajaa minitonnimerkkiluokkaa. Aivan. Ja siitä se periaatteessa lähti. Oltiin tehty semmoinen jo vähän niin kuin siihen aikaan suunnitelma, että mennään niin kuin 2 vuoden sykleissä, että ensin harjoitellaan ja sitten koetetaan räjäyttää pankki niin kuin seuraavana vuotena. Siirrytään seuraavaan luokkaan. Niin, sitten seuraavaan luokkaan. Ja sillä edettiin. Eli ajettiin minä ja semmoinen reenivuosi ensin ja katsottiin se, että kuinka ne kaatuu ne autot siellä. Harjoiteltiin vähän kitin levitystä. Itse saa levittää kitit, koska oli sovittu, jos hajotat, niin itse korjaat. Niin. Niin levitettiin vähän kittiä. Oletko päässyt kattokerhoon vai? Olen päässyt heti. Taisi olla toinen tai kolmas kisa. Jurvassa meni, tiesin, että tästä ei selvitä ja sitten lähti pyöriin. Joo. Mutta no se meni Mini eka vuosi ja sitten toisvuodeksi niin ostettiin edellisvuoden mestaruusauto. Ja mä olin silloin tosiaan 16-vuotias. Ja sitten sillä seuraavalla vuonna voitettiin se minitonnin mestaruus 16-vuotiaana. Okay. Eli ilman ajokorttia. Ja se oli aika se oli jotenkin koomista, koska ne oli aika vanhoja ne jarrukkeet ja sitten oli sitä minitonniluokkaa sit ajanut ja sitten 20 vuotta. Joo. Mutta sittenhän se lähti periaatteessa minitonniluokkakin lähti nousemaan, eli sinne tuli mikroautoista kuskeja jatkaa, koska vaihtoehtona kartingin jälkeen tällä hetkellä on kun sä lopetat, niin sä lopetat, tai sitten sun on pakko siirtyä johonkin vähän halvempaan luokkaan. Et se ei sillä karttinkiheppillä, mikä on hakannut 100 tonnia siihen tällä hetkellä rahaa, niin ei ole rahaa niin kuin enää siirtyä ajaa autoluokkaan, mikä maksaa 100 tonnia, vaan se pitää olla se halvempi. Niin minitonni oli siihen aikaan voimissa. Niitä oli siis niitä autoja oli 50 sen lähdössä. Kyllä, joo. No sitten taas seuraava plääni, niin se meni Formula Fordeihin. Eli taas ostettiin oltiin jostain Englannista hakemasta ensimmäistä autoa. Tiimi oli semmoinen, missä ajettiin Suomessa kuin Noverco-tiimi. Joo. Ja perustaja oli semmoinen kuin Kai Laureen. Ja Noverco-tiimistä on aloittanut ralliuransa Juha Kankkunen ja Mikael Sundström. Okei, joo. Herätettiin sen Noverco-tiimi niin sanotusti henkiin ja se Kaitsu lähti sitten meille vähän niin kuin manageriksi. Eli ajettiin niin kuin periaatteessa Kaitsun autolla. Se haettiin jostain Sumujen saarilta vesisateessa, muistan sitä käytiin ja aika yllätys, että siellä on vettä satanut. Niin ja sitten autossakin oli vielä semmoinen historia, että se oli Mark Webberin festivaaliauto, eli päästiin niin kuin heti isojen poikien laitteen. Silloin ei vielä tiedetty kukaan Mark Webberi, mutta sitten jälkeenpäin, että tämä on Mark Webberi. Ja silloin on vähän ratsastettukin sillä Mark Webberillä. Mutta se ajettiin Suomessa tosiaan, Suomen sarja ajettiin ja oltiin 3. siitä SM-sarjassa. Ja sitten se vähän poiki niin kuin kuitenkin, meidän ukko oli aika aktiivinen niin kuin niissä runkojutuissa, kun se on montaa eri runkoa niissä, millä on Mykale ja Van Diemelia ja YMS. Niin se oli varmaan 2000 tai 99 oltiin tuolla Oulton Parkissa ajamassa ranskalaisella Mykale-merkkisellä rungolla. Niin samassa viikonlopussa oli semmoinen mies kuin Kimi Räikkönen. Okay. Ja
sehän menee sillä lailla Briteissä ne testit, että sulla saattaa olla vaikka 40 kuskia siellä, sitten se päivä maksaa X 1000 euroa, rata aukeaa, ja sitten kun se ensimmäinen jamppa suihkaisee kaiteeseen, niin rata sulkeutuu. Eli jos sä oot siinä letkassa 30, niin sä et välttämättä pääse sen setin aikana kertaakaan sinne ajan, niin niitä oli aika monta. Niitä me tarvittiin vasta 2 kertaa radalle silloin, ja sitten niitä pulkkia kannettiin sieltä ilman minkäännäköisiä ripustuksia takaisin varikolla. No se sieltä tuli poiki, sitten me saatiin Mykalelta 99 vuosimalliin pari vuotta vanha auto niin kuin Suomeen. Sillä ajettiin eka vuosi, taas vähän harjoiteltiin. No, sillä tuli kuitenkin jo Pohjoismaiden mestaruus niin kuin Fordissa, mutta ei tullut SM:stä muistaakseni, olisiko ollut sitten toinen. Joo. Ja no kun oltiin lähdetty sille Mykalle tielle, kellään muulla semmoista autoa ei ollut Suomessa, niin sitten seuraavalle vuodelle 2001 vuodelle me saatiin Mykalelta niin kuin tehdasauto niin kuin Suomeen. Me ei maksettu sitä euroakaan. Velipoika haki sen Farmari Mondeolla ja peräkärryllä sieltä Ranskasta kavereittensa kanssa. Sekin oli aika reissu. Muistan, että oli inverteriä kytketty Mondeo ja Nintendo pelattiin takapenkillä ja sitten välillä tuli viestiä, että nyt ei päästä olla jossain Tuppukylässä, että ei päästä niin kuin mihinkään. Mutta auto tuli Suomeen ja sillä voitti sitten 2001 niin kuin Fordien Pohjoismaiden mestaruus. Ja sitten oltiin niin kuin siinä kynnyksessä, että silloin meni, jos oli markka-aikaa, meni siinä niin 200 000 markkaa siihen kauteen. Niin, siihen kauteen ja että mitä tehdään. Ja tuli tarjouksia jostain Englannista, Haywood Racingilta ja muualta, mutta ne oli niin kauheita lappuja. Että niin se oli pikkupudjetti vielä, se joo, se oli niinku tupla siihen hintaan, se joo. oli niinku 500 tonnia. Siihen aikaan sillä sai jo aika ison kivitalo niinku markka-aikaa, että oli hienoja taloja sai, että ei vaan riitä. Ei kynne kestä. Ja no sitten siinä oli oikeastaan ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin ajaa Suomessa Formula 3. Ja aika oli semmoinen, kun oli Anssi Kela ja Sanna Pinola ja muuta. Niin se oli sitä aikaa. Joo. Ja auto oli taas vähän, ei ollut ehkä se paras auto, mutta semmoinen, millä päästiin kuitenkin sarjaan mukaan. Muistan, että se meni sateella pirun hyvin, kun ei tarvinnut voimaa, mutta sitten kun aurinko rupesi paistaa, niin tuloslistassa saat aloittaa melkein niin kuin alapäästä katsoen, että mihinkä se menee. Joo. Mutta sitä ajettiin mä sanoin, että se oli joku 2002 tai 2003. Ja kausi sitä, no sitten tuli semmoinen, että silloin oli velipoika jo mukana ja setämies oli hommaamassa rahoitusta ja sitten faija tietenkin, niin ne oli vähän semmoisia, kun sä Vuortissa oli mennyt tällainen palkintopalille ja katsoit, että siellä oli 27 markkaa ja tiesit, että 20-30 tonnia oli hakattu viikonlopun aikana rahaa siihen, niin siinä vaiheessa ilmoitin faijalle Lenolle, että nyt tehdään jotain muuta, tai tehkää jotain muuta, että eiköhän tämä tässä. Joo. Ja silloin oli ensimmäinen firma oli pistetty pystyyn, mulla oli silloin jo autokorjaamo, niin sitten mä jäin siihen autokorjaamoon hommiin ja sitten taisin jonkun välikauden ajalla, eli tuli Honda-merkkiluokka. Ajoin sitäkin niin se on tää typeäralla. Joo, sitä typeärää, ajoin sitäkin muistaakseni 4-5 kisaa vehon väreissä semmoisella autolla. Siinä oli, no nyt on vaan vanhentuneita rikoksia jo siihen aikaan, mutta kuljettajalla oli käynyt jotain omassa elämässänsä ja auto piti kiertää, niin Samille soitettiin, että tukko ajaa. Niin sitten siitä tuli ajettua. Mutta Pinomäen Jussi oli silloin jo kesällä ottanut yhteyden, että hän rupeaa ajaa, ajoi mun kanssa sen samassa tiimistä Formula 3. Niin soitti, että lähdekö rallycrossiin. Sitten hän lähti rallycrossiin ja sen faija oli ajanut niin kuin aikana EM, että lähdekö ajaa, että hän rupeaa ajaa rallycrossia. Lähdekö me katsuksi. No silloin oltiin vielä kotona, äitiellä asuttiin ja ei oikein, no tyttöystävä oli, mutta ei oikein, no totta kai lähdetään. Että mitä niin kuin tehdään? No Portugaliin 2 kuukautta pitäisi lähteä. No sitten sitä meni se 2-3 vuotta se Rossia. Eikä Pinomäen kanssa kuljettiin ja sieltä tuli sitten Euroopan mestaruutta ja Ruotsin mestaruutta ja Ranskan mestaruutta. Ja ne oli niinku mekaanikkoja, me mentiin niinku 2. Suurin osa niistä reissuista mentiin alkuun 2. Ja sitten jollain vanhaan pulla-auto oli tehty se sossukaappi. Sä voisit kirjannut sitä niinku kirjoittaa. Muistan semmoisen, tultiin jostain Ranskan tai Portugalin vuoristossa tultiin, on muista, kun nyt oltiinko menossa Ranskaan vaan Saksaan ja sitten tultiin sitä 6% ja sillä mannilla ja joku oli, tai se todettiin vasta sitten kun tultiin tulliin ja äijä kysyi karneeta tullimies siinä ja Pinomäki löi tuon rekkariotteen, Mannin rekkariotteen sille tulliäijälle, että tsiikaat ja se ei minkään eteenpäin. Ja päästiin siihen, tuli tullimies sieltä ja aukaistiin perälauta. Oltiin varomassa Ranskan puolelle, se näki rellun siellä, Renault ja luukku kiikkui. Ei tarvitse teitä. Mutta sitten se mentiin sinne sossukopille, niin se oli sellainen puutikku, mikä piti laittaa keittiökaappeihin. No, kun me oltiin tultu sitä 6% ylämäkeä ja sitä tikkua ei ollut siellä, niin siellä oli siis ihan kaikki ranskalaisista ja mausteista ja sokereista lähtien siellä kämpässä, niin se katsoi, ei pojat,
luukkukin jatkaa matkaa. Ei ole mitään. Mutta yleensä ne reissut oli semmoiset, että koskaan ei ollut kiire, että oli varmaan sitten jo jotain reissuja, että lähdettiin täältä ja sinne Portugaliin piti mennä 3800 kilometriä 3 päivää aikaa. Ja sitten kun laskee käytännössä sen yhtälön, niin sinne ei pitäisi edes kerätä. Mutta aina sinne vaan kerettiin jotain reissuja. Niin, jotain reissuja. Tässä on tänäänkin monta kertaa sanottu, että ilman viime tippaa ei tulisi ikinä mikään valmiiksi. Kyllä. Mutta sitä Rossi-homma oli sitten, oli sitten varmaan se 3-4 vuotta mentiin. Oli välillä poiskin ja sitten back, mutta se oli varmaan, jos niihin aikoihin pääsin, niin kelaisin kyllä niin kuin nauhan sinne ja aloittaisin sieltä. Ne oli aivan sairaan hienoja niin kuin juttuja. Mutta siis sä et ole itse niinku kilpaa ajanut yli 20 vuotta. Olen ajanut. Sittenhän se vasta kun me tultiin Rossi-hommista ja Rossi-hommat lopetettiin, niin sanoisin, että ensimmäinen lapsi oli tulossa, niin sitten sit se niinku rupesi hiipumaan. Että siinä vaiheessa päätin, että en lähde enää sinne ja Peikko oli meidän esikoinen, oli silloin tuloilla. Niin en lähde enää niihin hommiin, niin sitten mä olin jo keksinyt silloin 2003 sen Formula 3 jutun homma, että olisi kiva ajaa kuin rallia. Joo. No sitten semmoisen papan vanha tarletti kaivettiin sieltä peltihallista ja tehtiin ensimmäinen ralliauto F-ryhmää. Ja siinä oli se ihan hauskaa, kun sä olet ajanut 20 vuotta sillä, että sä ajat yksin ja tiedät joka nytkyy ja tosta mennään ja tosta vähän lähtee. Niin, silmät kiinni olisi pystynyt, niin, tai joskus tehtiinkin, että oltiin teltassa silmät kiinni ja toi me katsoin, että nyt lähti kierrosajalle. Niin meillä oli niin kuin sekunnin sisään ne kierrosajat, mitä pystyt ajamaan niin kuin päässä niitä, vaikka et sä ajanut edes. Niin se oli vähän niin kuin sitten rupesi aika pullaa tuntia. Mutta totahan tehdään driftingissäkin, kun sä et näe sitä rataa, niin se on pakko tehdä niin kuin mielikuvaharjoitusta. Kyllä. Ja sitten tähän vielä on justiinsa tämä, että sitten ne driftingissä, ne jotka on ajanut karting-taustaa, mä oon tässäkin videosarjassa muidenkin kanssa puhunut siitä, että niillä tulee se varmuus, ne tekee se homma aina samalla tavalla, niin sen näkee sitten siellä drifting-kentällä, se joka on vaan toistoa. Ei sitä niinku, ei se ole Kimi Räikkönenkään ihan noin vaan, että mä olen maailman paras Formula 1-kuski. Ja sitten tuossa oli ehkä rallihommassa, kun sä lähdit ensin muistamaan, kun Dexa 0 rallia ajettiin Hämeessä, niin se oli aivan sairaan, kun sulla oli kaveri siinä vieressä, kenen kanssa jutella. Siitä mä sytyin niin ihan ensimmäinen. Tämähän vaihtuu ihan täysin. Tuollainen hiljainen kaveri, niin osaa arvostaa sitä. Sehän oli niinku juman kautta. Mistä te juttelitte siitä? No ihan kaikkeen jossa tulee ja sitten kaikki siirtymät, että tämähän on siistiä. No siitä se lähti vaan, mä tein sen tarletin ja sitten sillä ajettiin 3-4 vuotta. Ajettiin siellä F-kuppia sillä. Ja sitten oli jo semmoinen, että kun sä oot ajanut radalla itse yleiseen, niin sillä oli junnut ja kaikki, niin sä oot rallissakin yleensä. Sitten se oli se toinen vuosi, sillä tarletilla ajettiin niin kuin MM-rallin yhteydessä jo vetomieskilpailu. Joo. Niin oli sellainen kauran pete tuosta naapurikylältä Rengosta, mikä oli voittanut F-kupin edellisenä kautena. Me mentiin sinne lähtöviivalle, niin se kaura lähti minuutin perään. Ja sä olit niinku, periaatteessa niinku siinä ehkä toisessa tai kolmannessa rallissa lähdössä työntää. Kysyi vaan tuo Eero Lamake, että pitääkö niinku peileihin katsomaan sitä. Ei tarvitse, että kyllä nyt, että se lähtee minuutti meidän perään, se on ikuisuus se, kun se lähtee perään. Mutta ei se kertaakaan tullut sieltä niinku ohitte. Mutta siinä oli niinku vähän sellaista polttoa. Että siellä oli jänistä. Alle minuutin oli ero. Niin, siis täytyy niinku oikein syöttää. Ja sitten kun autoja mä oon tehnyt kuitenkin, niinku, ne minit ja kaikki joutuu niitä touhua niinku, huoltaa ja muuta. Niin ne rallia tuli tehtyä itse. Se meni varmaan 7-8 vuotta, kun ajettiin niinku rallia. Että niitä oli kaikki, kun tuli koluttua Starletit, Etuveto, FX, GT, Eto GT, Volvoja oli 2-3 kappaletta. Ja se viimeinen Volvo oli semmoinen vihreä, missä meillä oli pääyhteistyökumppanina Kaalimato. No totta kai oli. Miksi ei olisi? Että se varmaan se rallihommat loppui siihen ja sitten se loppui periaatteessa siihen, että me myytiin meidän vanha talo ja piti uusi talo tehdä ja taloon tarvittiin autotalli, niin Sami totesi, että nyt laitetaan Volvo lihokseen. Joo. Tehdään talli. No mutta ei sitten tarvii autotallia enää. No ei siinä periaatteessa tarvii. Onko se niitä perävaunuja tai mitä busseja? No busseja, no niitäkin on tullut tehtyä useampi, kymmenkunta varmaan. Mutta ei niitä niinku, ralliauto myytiin tallin takia ja sitten siinä meni 2-3 vuotta. Meillä oli koira ja koira johtaa aina johonkin. Koira jouduttiin lopettaa sitten ja oliko meillä nyt sitten jo toinen vai kolmas lapsi tullut. Niin rouva rupesi haikailemaan koiraa ja Sami sanoi, että saat koiran, kun mä saan jonkun kilpurin. Ja sitten haettiin Mäntsälästä Vuoden Markukselta semmoinen roadsporttiluokan eskortti, ykköskoppainen eskortti. Aha, joo. Ja sitten siitä lähti eduneen, että mä nyt en muista vuosilukua, mutta on varmaan siis 7-8 vuotta ajettu roadsporttia. Niin, eli sä ajat edelleen? Joo. Okay. Eli oli se vanha, se eskortti tehtiin
se oli myös vähän semmoinen, että se oli aika raakille ja sitä touhuttiin, mutta tuli sieltäkin sitten se ei ollut ensimmäisenä vuotena tainnut tulla mestaruutta, oltiinko toinen, mutta seuraavana vuonna tuli sitten mestaruus siinä. Ja ne autothan on semmoiset, että sulla ei niin kuin, jos sulla on sitä eskorttia ja kattopelti, niin kaikki muu on ihan jotain. Joo, Se on niinku luovuus on vaan niinku, mitä sä saat tehdä. Siellä on jotain pikkujuttuja, mitä pitää olla, mutta niin, suuri osa on kyllä, sillä, ihan käsin tehty. Niin siis siinä on vähän semmoista, niin kuin, nyt kun edelleen tällä kanavalla on paljon driftingin katselijoita, seuraajia, ja no nykyään säkin oot, sähän on tapahtumajärjestäjä, mutta se, että niin tuossa Road Sportissa on myös vähän sitä drifting-tyyliä, että siellä on niin ne perusjutut, siellä pitää olla turvavarusteet kunnossa, renkaissa on yleensä jotain säännöksiä. No Road Sportissa se liittyy auton painoon kautta moottoriin kautta. Siellä sit pitää osaa matematiikkaa vähän enemmän kuin se 1+1. Mutta ne on sääntökirjoista. Kaikki nämäkin jutut löytyy. Joo, ja sitten tosiaan tämä rallia kun oltiin ajettu, mulla oli yksi semmoinen vanha F-läinen eskortti, mikä mä myin, että mä saan yhden Volvo ostettua. Ja siinä on tarina, se on tultiin tuolla Länsirannikon F-kupissa ja mä lähdin sillä Volvolla perään ja se eskortti lähti iältä. Ja aina kun me tultiin huoltoon, niin ei näkynyt huoltomiehiä missään. Oli niinku, missä meidän äijät on? Ne oli kuolaamassa sitä eskorttia, mikä lähti siitä meidän eeltä. No sitten ajettiin rallit ja mä pistin Volvon myyntiin. Oli aika sulovileä, niitä oli siihen aikaan. Niitä tuli aina myytyä ja ostettuja ja pistettyä kuntoon. Ja no sitten meni se tiistai keskiviikko, niin Turusta soittaa Hellströmin Markus, että muistako, että lähdin ottaa eskortilla sun eteen, että kiinnostaa sinua vaihtaa toi eskortti tuo. Tai niinku vaihtokauppaa Volvon kanssa. Mä oon, juu, ei siinä mitään kiinnostaa. Ja sitten kun puhelin loppui, niin soitin Eerolan Makelle Hämeenlinna, että se soitti se kaveri, että se vaihtaisi sen eskortin siihen Volvoon, niin mä sanoin, että jos et sinä vaihda sitä, niin minä menin ostamaan sen rahalla sen auton. No sitten se vaihdettiin ja no silloin tiimit pysyi sit sun pilttuussa. Joo, kyllä. Ja sitten siinä oli vielä sanottu, että mä olin silloin 24, 23, niin ei oli niin kuin Junnu SM-rallissa, niin saa osallistua F-läisellä. Saa jää niin kuin Junnu SM. Niin mä ajettiin 2 vuotta Linnakero Antin kanssa Junnu SM:kin, mikä nyt istuu tuon Lauri Joonan kartturina. Joo. Niin eskortilla. No sitten se eskortti jossakin vaiheessa meni myyntiin ja tuli toinen Volvo tilalle ja se meni tälle Eerolan Makelle sinne Hämeenlinnaan. Ja sitten kun tämä ensimmäinen Road Sport haettiin sitä Mäntsälästä, niin se oli vähän huono. Ja sitten kun niitä lapsia oli, mä totesin, että ei saakeli, että tälle ei kyllä uskalla ajaa. Ja soitin Makelle, että olisiko se eskortti myynnissä. Ja sitä ralliautossa tehtiin sitten niinku se kunnollinen Road Sport-auto. Joo. Ja se on mulla edelleen niinku olemassa. Mutta tekniikka on nyt tosiaan siirretty siihen Sierraan, mikä siellä on. No mitä sä siis Sierraan teet? No se Sierra siis se on taas sitten semmoinen, se tuli vähän niin kuin, no velipuolelle piti ruveta tekemään autoa ja siihen keksittiin kaikki MK2 Jack Speedin levikkeellä olevaa eskorttia, mutta ei ole niin kuin, en lähde siihen hitsaushommaan, että se ei kyllä niin kuin, se ei kanna mihinkään. Tai ei mua edes kiinnostanut sitä. Mä olin jo sienasti hitsannut niin monta kaasupulloa ja Mikkilän kokeillaan, että mä totesin, että siihen ei lähdetä. No sitten, miten pitää tämmöinen Sierra? Että no se voisi olla. Ja mä tiesin, että semmoinen yksi auto oli tuolla Turun lähellä pellon reunassa kököttämässä. Ja se tarina silläkin autolla, että silloin kun mä oon voittanut Formula Fordien Pohjoismaiden mestaruuden, niin Strandenin Pete on 2001 vuonna voittanut sillä F-kupin sillä autolla. Okei, niin että se oli jo valmis kilpa. No se oli valmis. Niin se piti olla valmis kilpa-auto, kun sä menet hakemaan sitä, sanoit, että siellä on hestekit ja kaikki se on säädetty ja se on viimeisen päälle. Kun menit hakemaan, se oli ollut siinä 7 vuotta siinä pellon reunassa. Lokit oli tehnyt pesähanskalokeroon ja ei ollut kansi kiinni. Ja, kuin vetoja. Niin, ja sitten mä menin sinne vielä ilman kärryä, kun se oli tarina oli semmoinen, että se kaveri oli sen penkkiin ja lähtenyt Espanjaan ja se on sopinut, että 2 viikon hän tulee hakemaan sen 2 viikon päästä, että siinä on vaihdettu niinku Hestekin tilalle motekit ja muut. Mutta se oli ollut sen 6-7 vuotta siellä pellon reunassa. Niin siellä oli trailerikin siellä. Se oli se kaveri, kun se oli vienyt, niin se oli hakenut kaupasta trailerin, että se oli saanut vietyä sen auton sinne. Niin siellä oli traileri. Sitten se kysyi se kaveri, että viekö tuon trailerinkin nyt häneltä. Että hän on 7 vuotta kuskannut kuule rautakaupasta hakenut tavaraa. Mä vien, että mä otan nämä kaikki. No ne lyötiin kyytiin ja sitten Hämeenlinnaan. Ja sitten kun se ruvettiin viikolla purkaan, niin ei siitä jäänyt muuta kuin se kattopelti siitä autosta. Mutta Strandin Pete sanoi, että jos on vaan pyörät niin kuin suorassa, siinä oli semmoinen geometria tehty taka-akselin, että aina kun pyörä tippuu, niin pyörä on suorassa. Kun Sierran ongelma, että ne pyörät on tällä. Joo. Niin että jos vaan pyörät on kohdallansa ja painot nurkissa, niin ei muuta kuin siitä. Vetuja. Niin, no sitten siitä tehtiin 2-3 vuotta, mutta se on mun velipojan auto, että mä oon tehnyt sen sille. Ja sitten se taas meni siihen, että nyt sillä autolla pitäisi varmaan ajaa, että jos saataisiin merittiä. No sitten sillä ajettiin se 2 vuotta ja ensimmäisenä vuotena silläkin tuli mestaruus, mutta oli siis niinku, oli savottaa, mutta ei pitänyt ajaa kuin se 1-2 kisaa, mutta kun se lähti menee niin hyvin, niin sitten todettiin, että pakko ajaa kaikki.
Ja se on nyt tosiaan seissyt siellä tallissa. No viime kesänä sillä käytiin kerran, niin kuin mä kävin sillä ajan, mutta ei ole niin kuin kisa ajettu. Mutta sitten toi poika on nyt innostunut. Ei ole ajo karttingia joskus, mutta ei. Niin kuin, olisi varmaan ollut virtaa, mutta iskällä ei ollut ehkä siinä vaiheessa lyöntiä, että nyt ruvetaan ajaa mikroautoa ihan tosissaan. Niin nyt sitten se esikone, mikä syntyi, minkä takia rovettiin Rossi-hommat, niin se on nyt innostunut. Kävi ajamassa rataleimaa. Hän on jo parikymppinen. Joo, noin 19. Joo. Että Olemme jollain tasolla ollut kuulla ja arvaillut tässä lukemia. Kauheasti on tullut informaatiota. Kyllä, mutta siis tosiaan tarinan kohta voisi kirjaan kirjoittaa ja sitten ne on niin kaksi, että ne on kaikista parhaita. Mä sanon, että ne Rossi-hommat on niinku semmoisia, että silloin niinku, sä oikeasti oot jossain Ranskassa autopaanalla keskellä yötä, toinen lähtee nukkuun ja sitten kun se tulee 3 tunnin päästä alas sinne, että ollaanko missä menossa. No en nyt ihan tasan tarkkaan tiedä, mutta olisi ehkä pitänyt kääntyä 200 kilometriä sitten. Joo, ei ollut paljon GPS-navigaattoreita. Ei todellakaan, ihan paperikartasta vedettiin. Ja mahtavaa. Sitten tosiaan, että tuut alakertaan, että onko tuossa vanhuulin lämmöt on 120, onko kauan ollut? No en tarkkaan oikeastaan tiedä, mutta hyvin menee. Mutta mulla on kyllä Lahdesta, kun mentiin pesemälle, niin on lähdetty 200 kilometriä ohi. Oli niin hyvä juttu kesken. Katsottiin sitten, että miksi pitänyt kääntyä taas vähän aikaa sitten. Kyllä. Joo. Sitten se pussihan oli sitten, kun me tehtiin sillä Mannilla mentiin se pari vuotta, eli sillä Peepposen vanha pulla-auto. Jussilla oli, niiden isällä oli kuljetusliike Peepponen Turussa, niin joku vanha pulla-auto se oli. Niin sitten upgradeattiin se kalusta, niin oli tämmöinen räppäri kuin Pikkukeen. Niin Pikkukeen semmoinen 2-kerroksinen vanhuulipussi. Siitä tehtiin. Ja sitten muistan, kun joka reissuun lähdettiin, niin kellään ei ollut korttia siihen yhdistelmään. Ja siinä oli vielä peräkärry perässä siinä kikkareissa. Niin. Oliko se vielä linja-autoksi rekisteröity edelleen? No sitä mä en muista. Vai rekisteröity ollenkaan? No oli se rekisteröity. Mutta kilvet siinä oli? Kilvet oli ja se rekkakortti piti riittää kaikille, mutta ei kukaan kerennyt ajaa sitä. Ja siitäkin olisi taas yksi tarina, kun lähdettiin Rostokista ajaa. Ja sitten kun ei tosiaan ollut sitä, mutta en mä tiedä, ehkä me nyt ei palata siihen. Ehkä me ollaan saatu tämmönen pintapuolinen haapasopassa sun moottoriurheiluhommasta. Ei tässä mennyt tuntiikaan. No ei mennyt. Nopeasti. Mähän sanoin, että otetaan nopeasti aluksi vähän moottoriurheilutaustaa. Me kuunnellaan Leiskankaan huulipyörää. Niin. On tarinaa. Niin. Mutta ratahan, just vaikka miettii nyt rataa, niin ratahan, mullehan tarjottiin sitä jo 2-3 vuotta ennen kuin soppari, ennen kuin mä sen itselle on saanut. Mutta siinä nyt vaakuvissa on hyviä asioita, että ei silloin niin kuin lähdetty siihen hommaan ja kaupungin kilpailutuksen kautta se loppupeleissä tuli. Joo. Semmoinen. Niin se oli edellinen operaattori, jossa Juu, silloin, mutta siinä oli sitten kaikkea muutakin. Sitten se oli ehkä hyvä näin, että niin, on sitä ehtinyt touhuun. On sitä touhuttu aika paljonkin, mutta tässä oli vain sitä autourheilutausta, että siihen samaan päivään kun lyö ne Nikon mainitsema pussirakennukset ja kaikki muut kommellukset, niin sitä on aika paljon sitä tullut touhuttua. No mites Niko, otetaan nyt välillä sulle, niin antaa Sami vähän hengittää tässä välissä. Niin aika pienellä tuolotaan kaikki toi jälkeen. Että joo, ei me sun moottoriurheilu se on sen verran... Ei oikeastaan mitään, mitä on tapahtunut tässä niinku aikaisemmin tuohon verrattuna. Se on sen verran tuhnu, niin siirrytään seuraavaan. Missä vaiheessa sulla rupesi tulee se mieleen, että mä haluan rupea järjestää tapahtumia? Mikä se oli? Miten sä löit pääs? Miten pahasti vai mikä tää on ollut? Vai onko sulla aina ollut semmoinen joku? Ei. Mä oon aina pitänyt niinku, siellä on taustalla ollut se Finrifti on pyörittänyt ja näitä asiakaskyydityksiä ja elämyksiä, joilla on tehty siitä. Ollaan haluttu tehdä niinku niitä elämysmatkailua, että siellä on koko ajan ollut semmoinen niinku jotain muu kuin ajamista siellä. Että niin, siis sama homma kuin täällä nyt, missä ollaan, Frozen Ringillä. Järjestetään ihmisille elämyksiä. Siellä mä just mietin, että Finriftihan on ollut, sulla on ollut drift-taksia, sulla on ollut tätä kyyditysbisnestä. Se on ollut aina. Missä vaiheessa sit niinku silleen, että no helvetti, otetaan tosta toi Lahden messukeskuksen parkkipaikka ja rakennetaan siihen 8,000 ihmiselle, no ei nyt ihan, mutta niinku 1000 ihmiselle katsomot. Ja tähän kaupungin keskustaan ruvetaan jollottaa rengasta. Me voidaan puhua yhden toisen kaupungin keskustasta renkaan jollottamisesta. Kuinka helppoa se on? Niin, no sehän on ollut sieltä, että Radalle.comin touhuissa on ollut siellä niinku pitkän aikaa ja niinku aina Aki ja Tepon kanssa ollaan juteltu, että mitä siellä niinku taustalla niinku tapahtuu. Ja sitten on myös ollut FPDA niinku niissä taustahommissa Säynäverran Pekon kanssa ja ollut siellä kokouksissa, käynyt Helsingissä paljonkin ja sitten, että katsonut niinku siellä taustalla, että mitä se niinku on se tapahtuma järjestäminen. Ja sitten siinä meni niinku useampi vuosi, niin Lehtomaan Hanna kysyi kerran ACS,
tapahtumapäivän jälkeen, että minkä takia sä et niinku itse järjestä tapahtumia, kun sä oot aina niinku siellä taustalla niinku jeesaamassa ja niinku on ideoita ja on visioita, niin että minkä takia se. Sitten mä sanoin silloin, että en minä ole mikään tapahtumajärjestäjä, että minä olen tämmöinen Jantune, touhuoja, että niin. et vähän niinku, kai se sitten alkoi niinku silleen, että no, kun ei se ajaminen on niinku, se varmaan muuten johtuu aika paljon myös se, että kun on sitä kartingista, kun kartingissa sä ajat etuklippiä ja sitten driftingissä mennään niinku peräiden. Se on niin paljon erilaista se tavalla, että mä en ole päässyt sieltä mä aina yritän mennä Apexin tavallaan sille grippimaisesti. Mulla on tosi vaikea ollut päästä sinne taakse silleen, kun se on selkärangassa ollut se ajotapa vähän toisella tavalla. Että se on ollut tosi vaikeaa. Ja sitä tulosta on oikein tullut ja sitten on kuitenkin halunnut miettiä, että en mä näin paskakuski ole, mitä ne tulokset on. Että sitten on hakannut vähän päätä seinääkin välillä väkisin, että kyllä mä perhana on parempi. Ja joskus on tullut tulosta, mutta sitten on tekniikkamurheetkin ollut tosi paljon. Mutta sitten siinä siinä taustalla on sitten alkanut miettiä sitä asiaa ja sanonut kavereille, että mitäs tässä tämmöinen ja miltä tämmöinen kuulostaa ja lähtenyt kuulostelemaan vähän, että mitä hyvässä tapahtumassa pitää olla. Niin 2-3 vuotta mä keräsin dataa. Mulla on tosi monta notepad-lappua ja on kaikki kaaveovet täynnä niitä semmosia erilaisia listoja ja monta aikataulupohjia ja tämmöisiä kaikkia. Ei aikataulupohjia ei ollut, vaan ihan vaan ylipäätänsä, että mitä tapahtumassa pitää olla. Niin semmoista vielä siellä tausta, että joo, se ei vielä oikeastaan liittynyt sinne. Se mitä mä selvitin, niin se ei oikeastaan liittynyt siihen itse kilpailutapahtumaan mitenkään, vaan se on nimenomaan niitä mitä se on sen kilpailun ulkopuolella. Ja oikeastaan sitähän me lähdettiin sitten toteuttaa, että ei lähdetty toteuttaa driftin kilpailua, vaan lähdettiin toteuttaa tapahtumaa. Ja sitä tapahtumajuttua me oltiin just näin. Että se oli vähän niin kuin, että mennään jääkiekkootteluun, että siellä kehässä nyt sattuu olemaan jääkiekkopeli, mutta mitä siellä on ympärillä, se yhteisöllisyys ja se semmoinen areenatunnelma ja semmoinen, ja siihenkin pohjautui se, että elämyksiä. Elikkä se, että kyydittää asiakkaan, niin se on tosi makea tunne, kun se nousee siitä auton kyydistä selittää yhtä innokkaasti, mitä saat, ja se kertoo sitä tarinaa. Niin niitä kokemuksia haluaa jakaa. Kyllä. Se on oikeastaan se. Niin se on just eteenpäin. Elämysten tekemistä. Ja ihan niin kuin täälläkin, että kun tuolla, mä luulen, että Tomilla on täällä sama homma, että kun jengi nousee moottorikelkan kyydistä tai kartinkiauton kyydistä, niin kun ne on silleen, että vähän kertoo mitä siinä meni, mikä oli vaikeat, mikä oli näin, mutta kaikki innostuneesti kertoo sitä, että mitä se nostaa vähän adrenaliiniin. Ja sitten kun mulla on monta kertaa sanottu, että mitä järkeä tuohon harrastukseen on laittaa rahaa, niin sitten tavallaan se, että jos sulta vaikka kysyy, että mikä sua kiinnostaa, niin heti syke vähän nousee ja heti tulee semmoinen, että toista kiinnostaa purjehdus, toista kiinnostaa golfaus, toista kiinnostaa, mutta se on se, mikä antaa sitten sitä dopamiinia ja niitä hyvän olon tunteita. Niin, siis että vaikka se elämä on pitkälti sitä arkea, niin sitten tarvii jotain kyllä semmoista. Se, että tietysti sehän olisi optimitilanne, että arki olisi niin siistiä, että olisi dopamiinitasot ylhäällä, mutta mä en sanottava mitään. Niin, mä en tiedä millaista se arki sitten olisi ja mitä se sitten olisi, mutta siis vähän vaihteleva. Nyt kun tässä on ollut käytännössä 4 kuukautta yhtä kortisolitasosta on ollut täällä näin, niin sanotaan, että kyllä siinäkin omat haasteensa, että miten sä joo, sulla on vähän erilaista arkea, mutta se ei ole semmoista. Kestää niitä asioita. Mutta joo, semmoista koen samaistumista tähän ja just siihen, että kun mä en pysty 20 minuuttia sohvalle, on pakko jotain olisi pakko tehdä koko ajan jotain. Et vaikuta yhtään sellaista. Niin. Niin siis sanotaan näin, että te olette silleen hyvin samankaltaisia, että sanotaan näin, kummallakaan teillä ei varmasti ehkä ole ADHD-diagnoosia, mutta sanotaan näin, että siihen liittyviä luonteenpiirteitä mä löydän mun mielestä molemmista. Että teillä on mut koko sarja. Se on hyvä piirre. Sitten kun sen osaa nimenomaan ja tiedostaa sen ja osaa sen kohdistaa toiseen. Mä oon taas semmoinen, että mä pystyn olemaan sohvalla ihan käsittämättömän pitkiä. Välillä on silleen, että pitäisi tehdä, mutta se on vaikea nousta välillä siitä sohvalta. Että nyt iso pää ylös ja hommii. Mutta se, että olisi kiva saada sitä semmoista vähän reippauden energiaa välillä enemmän. Sitten taas kun sujuu, nyt taas tietysti nyt täällä on oltu, nyt on toka päivä näitä kuvauksia, tässä rupeaa olemaan, meillä oli 6 kuvausta puukattu, niin nyt on 5 menossa. Nyt on painettu ja nämä on
alle vuorokauteen menty, että nyt on sitten tehty. Mä en tiedä, puhelin on jossain äänettömällä, niin kuin mä suosittelen joskus kokeilemaan sitä, sen kanssa rauhoittaa vähän elämässä. Mutta mä myös sanoin, että kun mä laitan siihen, käyn katsoa sitä, niin ei mulle kukaan sotke. Itse asiassa tuosta mä oon tällä hetkellä niin ADHD-testeissä, niin se katto tällä näistä kaaosta ja sitten se sanoi, että no sä et ole varmaan tätä 1, 2, 3, 4, 5, siellä on kohta 13. Tässä on niin semmoinen, että pysähdy, laita puhelin pois ja ota semmoinen 5-10 minuuttia. Mä en ole vielä kokeillut sitä, mutta mä jonkun kerran vielä kokeilen sen. No, tää on teoriassa vähän. Mä yritin sulle, että laita puhelin pois, laita äänettömälle. Mutta sä suostuit pikkasen ennen kuin laitiin kamerat päälle. Laita sä nyt oikeasti tää äänettömällä. Mä sanoin, mä kunnioitan niinku projekteja kyllä. Niin, ja se oli se, että se oli sun projekti, missä mä viimeksi sulle sanoin, että laita puhelin äänettömälle. Mutta sä olit pyytänyt mut hommiin, niin silloin sä saat pitää puhelimen äänellä. No joo, että ettei ne sotke, vaikka toisaalta meillä on tosi taitavat editoijat, että ei tässä ole silleen hätää, että vaikka otetaan joku välipuhelu, mutta te olette saanut sen teidän, no mä sanoin, että loputtoman energiainen niin kuin silleen kohdistettua, tai sanotaan näin, että te ainakin käytätte sen energiapankin joka päivä tyhjäksi. No kunnes menee nukkumaan, niin se... Niin. Tulee uni nopeasti no, mulla on taas se ongelma, että kun se on kaikista pahinta, kun sä menet illalla sinne sänkyyn ja oot pistämässä niitä, tai nukahdat 9 ja heräät 11, niin sit se on ihan täyttä kaaosta sen jälkeen. Joo, se on liian aikaisin, ei saa mennä nukkumaan. Siis, mäkin, joo, mä oon ihan jos ei nukahda, niin sitten on kyllä Tetris kyllä silmissä, että menee kyllä kaikki asiat. Kuinka usein herää yöllä sillä, että niin mulla on se juttu, sen olisi voinut kanssa tehdä. No kyllä sit kun mä nukahdan, niin kyllä mä ainakin niinku sit nukun, mutta sitten tosiaan se, että kyllä siinä on niinku paperi ja kynä, että sille, että ottaa ne ideat ylös, mitä tulee sieltä, että kyllä sit... Niin se yöpöydällä on muistiinpanoväline ja puhelin ei ole äänettömällä. Ei, kyllä tuossa on niinku itse asiassa tuolla Krökeriskin soitteli tuossa 2 viikkoa sitten. Ja se on toi nyt, joka vastasi, että hän soitti Heinosella ja Keskikorvella ja äijä vastasi 2-3 aikaa yöllä, kun siellä oli niin ketäs siellä oli tää no ei siitä enempää, mutta niin ei ole tosiaan puhelin äänettämällä. Joo. Kuinka paljon keskimäärin tulee päivässä puheluita? Tää tuli ihan vaan hatusta, mutta teille molemmille. No, mulla on joku 200 tulee niinku tohon, ja silloin kun on tapahtuma-aika, niin silloin se 200 tulee niinku puoleen päivään mennessä, että sä oot niinku ihan, ja sit sä hoidat siinä samalla niinku muita, että kyllä siinä on niinku aika paljon. Mutta onneksi sä oot nyt seuraavaan tapahtumaan puukannut itsellesi tommosen koordinaattorin sinne. Tuottaja, tapahtumatuottaja. Hän on itse asiassa tuo kameratan kanssa on valvomassa suakin vissiin täällä, vai oliko tämä nyt sitten tämmöinen, että te saatte viikonlopun aikaa. Tämä nyt on kumminkin suht vapaa ohjelma ja tämmöistä niinku rentoa tekemistä, niin, mutta mä veikkaan, että te myös teette töitä. Joo, siis tässä on nyt tämäkin liittyy itse asiassa siihen, että miten sen tapahtuma voi muokkaa, että Ossi on ihan eri että se ei ole moottoriurheilupuolelta, vaan se on tuolta kulttuurialalta ja halutaan tuoda semmoisia erilaista näkökulmaa, että me saadaan autotapahtumaa, mun tavoite on 70% lajin ulkopuolelta, autourheilun, ylipäätänsä autourheilun ulkopuolelta saada ihmisiä tapahtumaan ja tätä kautta me saadaan myös sit rahaa lisää sinne harrastajille ja yhteistyökumppaneita. Niin, aina uusia ihmisiä lajiin, vaikka nyt kun puhutaan driftingiin, on se melkein 20 vuotta ajettu kilpaa tässä maassa. Se on edelleen laji, mitä pitää ihmisille opastaa, se pitää selittää. Aina mulle tulee niitä mua vanhempia jarruja, mikä on pikkuhiljaa rupeaa olla jo kohta mahdotonta, mutta siis semmoiset, mikä siinä on idea siinä lajissa. Niin mä aina kaikille ihmisille sanon, että mustakaan driftingin se idea, että sinne tulee paljon ihmisiä katsoa. Ja silloin siinä on jotain on tehty oikein. Et ei kukaan mene tällä hetkellä roadsporttikisoissa. Siellä on kourallinen ihmisiä. No Historic Grand Race. No siellä on se 500 000 ihmistä. Mutta mä sanon, että niin, ei 500 000, vaan niin, 500 000. Niin, mutta kyllä, mutta sekin on se, että just siinä on valtava potentiaali, mutta kun ei sitä käytä sitä markkinointia mitenkään siihen, niin se ei nolla budjetti, jos on nolla markkinointia. Niin kyllä, ja sitten se, että se katsoja ikähaarukka, mikä siellä katsomassa, ne on niin iäkästä porukkaa, että tosiaan sitä se siirtyy toista päästä pois. Ja sitten se kalenteripäivä, jos nyt vaikka viime kesänä se muuttui viikkoa aikaisemmaksi, niin ne ketkä nyt olisi, niin mistä ne tietää, jos sitten kerrotaan, että se on muuttunut viikkoa aikaisemmin. Niin, se pitää lukea sanomalehdessä, ei ne muuat sitä tietoa saa. Ja sitäkin kohdistaa muun muassa vaan nuorempaa, koska niitä kuskeja on kuitenkin siellä. Vaikka mä oon aloittanut pikkupoikana ja meidän jätkä on ollut pikkupoikana, nyt se itse ajaa siellä, niin se kuskikatras rupeaa olla jo nuorempaa. Että. Joo, ja se on vähän vissiin tuo roadsporttikisoissa vähän sama homma. Mä lentopallo kuuluttanut 15 kautta.
niin mä sanoin, että joka vuosi keski-ikä yleisössä nousee vuodella, ellei sieltä yläpäästä joku kuole pois. Et se on valitettava siinäkin lajissa, että se on vanhempien ihmisten laji. Driftingilla on hirveän hyvä niinku semmoinen niinku nuorien ihmisten, ja suurin kiitoshan siitä nyt kuuluu näille kaikille kuskeille, jotka tekee sitä somesisältöä. Kyllä. Siellä on niitä nuoria, jotka fanittaa sitä tyyppiä, ne fanittaa sitä Samita, ne fanittaa sitä Nikoa. Henkilöbrändit. Ja sitten ne jossain vaiheessa, niin ne katsoo sitä niiden tallivideoja. Sitten jossain vaiheessa, mulla oli yksi duunikaveri, maansiirtoautoa joskus ajaa. Se yksi päivä sitten oli kahvitausta. Jumalauta Leiska. Et sä oo kertonut, että sä selostut driftingiin. Mä sanoin, et sä oo kysynytkään. En mä nyt sitä niin kuin joka kahvipöydässä kerron. En mä oon mikään vegaani, että mä kerron heti kun vastaan tuleva ihminen tulee. Mä huudan, että tiedät sä, että mä oon vegaani. Kyllä. Niin sit se oli vaan, joo ei kato, kun mä oon kattonut tuon Heinosen video. Niin. Ja sit mä kuulin jossain kisakoosteessa kuului taustat selosta ääni. Helvetti, tuttu ääni. Tuolta lälläristä on kuulunut sama ääni. Ja sit se on, niin sanoi, että hänellä oli kaveri neuvonut, että tuolla on hauskoja videoita. Niin. Niin sitä katsottiin, kun sitä tallilla touhuttiin. Kyllä. Mutta tuohon niin esimerkiksi formulat, niin sehän on sellaisia, että siellä on tosi paljon ihmisiä, jotka katsoo, niin kuin, että ei ne välttämättä fanita sitä. Niin kuin, nyt se ei ole enää niin paljon, mutta sanotaan, että 5, 6, 7 vuotta sitten, niin siellä sunnuntaina laitettiin telkkari päälle ja formulaa. Niin. Ketä sä kannatat? No minä tiedä, siinä ne niin ajaa, mutta sitten tavallaan se, että kun siellä oli 10% niinku niitä superfaneja ja 90% niitä yleisiä katsojia. Kun driftingissä se on ollut niin, että 10% on niitä yleisfaneja ja 90% on niitä niinku superfaneja. Niin se on mun mielestä pakko kääntää niinku silleen, että niin sinne toisinpäin se. Niinku, niin ja sanotaan, että 90% niillähän ei tarvitse yhtään markkinoida. Ei se ne ole. kaivaa itse sen tiedon ja ne menee sinne, minne ne haluaa. Se on ihan sama, vaikka sä lupaisit niille ilmaisen ämpärin tai mitään, niin ne ei sinne tuu, jos ei ne halua. Sun pitää tehdä niille superfaneille mielenkiintoinen katras kuskei. No, sulla on se. Ja nyt on Samillakin. No, Samilla on tietysti se, että mä tuossa puhuin jossain juttelinkin tästä jutusta, että sulla on niinku tuote on silleen, että kun sulla on joka ikinen naru omissa käsissä, sulla ei ole niinku yhtään mitään semmoista, mikä tulisi valmiina, muuta kuin laji tavallaan. Niin. Mutta siihenkin sä oot tehnyt muokkauksia tavallaan niinku yleisiin sääntöihin, mitä tehdään. No täytyy muistaa, että siellä on Lahden UA, joka pyörittää sitä niin kuin itse kilpailua, että nehän on vähän siellä silleen, niin kuin, että ai Niko on keksinyt sitten tollasen. Miten me tämä niin olen ollut riittävän sisäpiirissä ja olen huomannut näitä ja multakin tullaan kysyä. Kyllä ne raapii välillä vähän niin kuin takaraivoa, että toi on tosi makea idea noin, mutta niin kuin nyt, että ymmärrätkö niin kuin aikataulu esimerkiksi, että miten sä laitat sinne yli 60 kuljettajaa? No niin, hyvä kysymys siellä. Nyt me varmaan mietitään seuraavaksi sitä, että miten tämän homman. Nyt varmaan sitten vähän laitetaan aikataulu aikaisemmaksi tuolta ja sitten tuolta ja sitten se vähän niin kuin maksaa taas enempi tuolta. Mutta kyllä siellä joutuu niin kuin vähän välillä porukka hammasta purraa, mutta se on pakko. Kun haluaa muutoksia, niin sitten täytyy tehdä muutoksia. Ei ne ole aina mukavia. Niin, nimenomaan. Mutta sitten niinku mä oletan, että kaikki katsovat, mutta sanotaan nyt, että Sami Liljadal siis pyörittää Ahvenanmaan moottorirataa, sinä olet siellä operaattori, on vissiin se titteli. Se on sun yrityksen pyörityksessä se homma. Kyllä. Ja sun yritys on saanut järjestettäväksi vuodelle 2026 Suomen Drift Masters-osakilpailun. Ja onneksi olkoon vielä siitä. Kiitos. Mahtavaa työtä olette tehnyt porukalla. Niin, nopeasti sanotaan näin, että kun on saatu driftin kelpoiseksi rata, niin 2 vuotta myöhemmin siellä ajetaan ehkä maailman kovatasoisin sarja. Uskoitko, että se näin nopeasti tapahtuu? No en nyt ehkä siihen uskonut, mutta silloin ennen kuin aloitettiin, niin mä olin siellä, tiesin, että on tulossa operaattori. Siellä oli SM, silloin ajettiin Suolenkillä. Joo. Musta Nikonkin taas olla ehkä ajamassa, niin kävin esittäytymässä. Kysyin tuolta järjestäjältä, että saanko tulla esittäytyä ohjakokoukseen. Ja vetelin siitä hatusta, että tässä stadionilla ajetaan ensi kesänä driftingiä. Oli kylmät väreet siitä. Mä myös kuvasin sen puheen siitä. Tietään, että ajetaanko siinä. Mutta suunnitelma oli päässä, että tähän tulee rata ja tässä vedetään ja ensi vuonna vedätte tuosta Rossin radasta ylitte. Koska mä näen sen potentiaalin kuitenkin, että ei Suolenkin se mitään vikaa ole. Edelleenkin tykätään ja suunniteltaan, että tässä vaikka väärään suuntaankin tässä on joku kaunis päivä. Mutta se, että sä saat niinku sen kompleksin toimia ja sitten, että sulla on se amfiteatteri valmiina siinä. Niin. Tai nyt siinä on se amfiteatteri valmiina. Joutui pikkasen kitkeä. Ja on se makea ajaa. Itse tiedän kanssa, kun on ajanut siellä joskus 2015, kun siellä on ekan kerran niin stadionin SM-kilpailua ajettu, niin se oli niin tosi makea se, kun sai syöttää sitä.
iso Joo, kova. ja siis onhan Ahvenisto suolenkki hyvä noin niin kuin kuskien kannalta. Itse asiassa tuossa aikaisemmin, en tiedä missä järjestyksessä näitä julkaistaan, mutta Rintasen Juhan kanssa puhuttiin, että sehän on kuskille todella maukas se perinteinenkin niin kuin oikeaan suuntaan, että se on Sopivasti suolenkki. haastava kyllä. Mutta kun toi drifting on yleisölaji, niin siihen se ei oikein se suolenkki toimii. Mutta siihen se stadionalue toimii kyllä todella hienosti. Kyllä. Että siihen sitten rakentaa sen. Ja sitten kun on tosiaan näitä kaikennäköisiä, mitä Niko sanoi, busseja ja kaikkea muutakin touhua, taloja on ostettu 3-4 perheen kanssa ja tehty niitä, niin kun sä lähdet touhua jotain, niin mun mielestä pitää lähteä vaan niinku sitten Mä luulin, että niinku, mä touhun paljon. niin, mutta kunnolla niinku messiin siihen. Eli sitten kun se tosiaan tiedettiin, että ollaan saatu rata, niin ei Samia hirveästi kotona on näkynyt sit niinku se ensimmäisen vuoden ja sen syksynä. Mä luistin periaatteessa niin aina kun oli vaan mahdollisuus luistaa, niin niin jotain tekemässä se kahvioa. intohimo näkyy siinä. Niin, kahvioa tekemässä. Ja sitten tosiaan halunnut, että ne fasiliteetit on semmoiset, että kun se lenkkeilijä, vaikka mä saan Euroopasta lenkkeilijät, jos se kävelee koiransa kanssa kävelemässä, niin sen ei tarvitse laittaa palautetta, että oli nurmikot ajamatta tai tuolla kasvaa puskia tai niitä. Ja sitten tosiaan siinä on kuitenkin, vaikka sä oot itse ollut siellä perseikä hiessä siellä mäessä, kaiket illat ja muut, niin siinä on älytön niin kuin se talkooporukka ja sitten se, niin se perusporukka, mikä tulee 4 jälkeen töiden jälkeen, tai joku tulee pääsee 12 töissä, että onko jotain, mitä voi tehdä. Niin eihän niinku, se on ollut niinku valtava apu siinä. Mutta on se kuitenkin sanotaan näin niin kuin tähän, siis talkoon päälle aina se, mutta te kaksi ootte semmosia mun mielestä hyviä eläviä esimerkkejä, että kun ette ole semmosia, niin röhnätätte hyvä asena, pitäisi itse asiassa tuolta kolaa noin lumet pois, vaan te olette itse kolan kanssa, niin joku tulee, että ei jumalauta, satana Sami ja Nikokin on tuolla puhuamassa, ne ei kun mukaan. Itse asiassa Se on niin näin se on kyllä mennyt monesti, esimerkki että- tuo silleen, että Joo, sanotaan joo. näin, on se käsittämätöntä, että mulla on yksi prokkis, mistä nyt ei ole ihmeemmin vielä missään puhuttu, mutta mä oon siihen saanut jopa kavereet silleen ja mä oon niinku tosi kiitollinen siitä, koska mä en ole semmonen esimerkillinen, ai hirveä mä oon kova poika visioilla. Me ollaan huono edelleen, kun mä Samin kanssa sitten. Kyllä. Niin, ja se sitten, mutta sitten taas mulla on omat vahvuudet ehkä tässä. No ei teilläkään tämä puhuminen vaikeet ole. No ei ole, kun tulee sylkeä suuhun, niin se lähtee laukamaan. Niin, hiljaa oleminen on vähän Kyllä. vaikeet meille Kyllä. kuolemelle. Paljon me saatiin aikaraja tähän. Ei ole mitään. Sitten kun jatkat tulee ovesta sisään, niin ne voi itse painaa stoppiin, jos ei me olla ehditty. Katsotaan. Mutta se Ripsinkin lähti tosiaan siitä SM-palaverista ja mähän lupasin kuljettajille, että tässä ajetaan seuraavana kesänä. Joo. Ja sitten se vaan niinku löi tosiaan vettä myllyyn kaupungille, että nyt tämmöinen on idea ja oli ne siellä vähän huulipyörään, että ei. Ja aika hyvän palautteen sait siitä kuljettajat taputukset tuli ja Kyllä, niin sille kyllä. varmaan toi semmoista uskoa siihen, Joo, että joo. on semmoinen mitä kaikki haluaa. Kyllä. Ja nythän me saatiin itse asiassa tuonne meidän kamerat taakse. Tuli ihan sattumalta niin Juha Rintanen, joka sulle on ollut sitten auttamassa sitä Kyllä, profiilin miettimistä, että Kyllä. näin tää toimii. Pojat suunnitteli sen videopelin ja sitten kun mentiin Videopeli. maamittarin kanssa ensimmäisen kerran katsoa, niin se sanoi, että mitäköhän ne on ne suunnitella, kun tää on niin tässä pitää olla niin radan pinta 3 metriä korkeammalla. Okei. Mutta totta kai siinä on eri. Mutta sitten se Sitten maamittari, tuli korkeuseroa vähän vähän oli enemmän. korkeuseroja enemmän pelissä, mutta ne saatiin sitä kuitenkin haasteen. Niin Niin, ei tarvinnut täyttää niin ei kaikkea tarvinnut täyttää. täyttömaata. Ja sitten siinä oli vielä Hämeenlinnan semmoinenkin alueella. ongelma, että kun tosiaan nyt siihen on tullut se uusi ampumapenkka. Se oli silloin vasta niin kuin ei tiedettä miten ne tulee. Niin tosiaan kaikki maanmuodot on suunniteltu sillä tavalla, että jos nyt ulkona sataa oikeasti vettä sinne varikkomäkeen, niin se kaikki vesihän tulee sinne monttuun. Joo. Niin maanmuodot ja ne asfaltin muodot on suunniteltu sillä tavalla, että se vesi ei jää siihen monttuun. Joo. Plus, että kaikki muistaa Rossihyppyriin, mistä nyt ajetaan ylitte. Joo. Niin kaikki oli, meinaat sitten vetää siitä riftingin autolla, että nehän on 2 metriä ilmassa ne autot. Ei se ole kuin metri. Niin, mutta sitten sitäkin muokattiin, sitä jyristettiin pois ja Joo, muistan. useampana iltana siis käytiin mittaamassa, voisiko tästä ottaa vielä. Ja sitten kun tuli PAP-miehet valaa uutta asfalttia, niin kyllä nyt pari kylmää lonkeroa ja kaljaa haettiin silloin puolen päivän aikaan, että saatiin vielä 10 senttiä lisää korotusta siihen asfalttiin, että yksi kuorma Mut se on massaa hieno vielä. että perämies laittoi vähän lisää tavaraa siihen. Joo. Se hieno vetää kyllä se. Mutta se oli silloin niin oli, että se tulee siihen. Sitten sitä ajetaan stadionilla pisteen, niin Joo. ei 200. Ja niin sitä pitääkin ajaa, niin kauan kun tuo laji vetää ihmisiä. No nyt tässä on ollut Sami hyvä hetki. Ollaan siis maaliskuun puolenvälin kohdilla kohta tai puolesvälissä kohta. Eikä se ole lipputilanne. Paljon on myyty Driftmastersin Hämeenlinnan osakilpailun lippuja noin suunnilleen. No sanotaan prosentuaalisesti, sanotaan semmoinen 70% on myyty niin kuin Okei, joo. kapasiteetista. Ja ei nyt paljasteta mikä se kapasiteetti on, mutta on se aika paljon. Niin siis sitä mä olin, mullahan oli moni huolissa. Aha, nyt vaihtuu uusi järjestyspaikka, nyt on lähempänä
pääkaupunkiseudulla, nyt on varmasti kalliimmat liput. Mä sanoin, että ei ole. Sitten mistä sä sen tiedät? Aina hinnat nousee. Mä sanoin, että ei nouse tuolla. Mä sanoin, että miksei nouse? Mä sanoin, kato kuin helvetin paljon ihmisiä siihen rinteeseen mahtuu. Että kyllä niin kuin kapitalismin ohjeet on kumminkin se, että jos sä myyt 50-100 sen lippuun, tai sit sä myyt 250 lippuun, niin mun laskukaavalla niin se on vähän niin kuin parempi juttu. Joo, ja kyllä sitä aika kauan väännettiin sitä, niin kuin, että mikä nyt se oikea lipuhinta sitten on ja mitä ihmiset maksaa, mutta Se on aika vaikea. Niin, ja sitten totta kai joudutaan nostaa ostokatsomoja, kuitenkin melkein se 4 500 paikkaa on niin ostokatsomoja, mitä sinne tullaan rakentamaan vielä niin lisäksi ja rinteen lisäksi. Ja sitten se, että millä sä saat perusteltua, totta kai kauhuskenaario oli siitä, että mitä ne on maksanut aikaisemmin, mutta mä oon aika lailla haudannut ne niin kuin ajatukset, että mulla on ihan sama mitä on niin kuin vähän joka asiassa, mitä joku on tehnyt joskus, me tehdään silloin kun me tehdään ja Se on just se, jos ei se miellytä, niin sitten se ei miellytä, että ei mun tarvitse kaikkia miellyttää, mutta tässä niin on helpompi loukata kaikkia. Kyllä, mutta tässä haettiin kuitenkin just sitä, että meillä on kuitenkin se organisaatio, kenen kanssa me tehdään sitä kimpassa, niin millä me saadaan perusteltua, että meidän se kallein lippu on tämän hintainen ja mikä tämä on ja tämä on, että kyllä mä sanoin, että mä 2-3 kertaa oli siinä iltapalvelissa videopuhelussa, joudun keskeyttämään ja sanoin, että ei meillä ole mitään hätää. Että katsokaa, kun ne tulee myyntiin, niin ne menee. Ja niin siinä tuli käymään. Ja kalliimman pään liput taitaa olla kaikki mennyt käytännössä. No joo, periaatteessa on mennyt. Ja kallein tosiaan oli niinku edellisvuoden halvi. Että niinku siihen vertaa sitä. Ja kommenttia sanoin, tuolla oltiin kelkkailemassa, niin sanoin Nikolle, että kun kommentit oli semmoisia, että kun ruvesi WhatsApp-ryhmiin tuli, että nämä oli halvat, nämä liput. Joo, mä sanoin, että ne olisi voinut hetki olla vielä kalliimmat ja porukka olisi narissa, mutta tuolla nyt silleen, että tuolla hinnalla nyt ruvetaan olla 70% kisa-alku on vielä herran joumalla vaikka kuinka monta kuukautta. Kyllä, eikä tässä nyt ihan hirveästi myllytetty. Niin kuin... Ei silleen, se oli se alkumyllytys. Kyllä. Mä sanoin, että siitä 70% varmaan, mitä mä sanon, 40% se myyt silleen niin kuin ensimmäisen viikon parin yli 50 € meni siinä niin kuin sen niin kuin alku niin kuin viikon 2 aikana. Ja sitten sehän juoksee tasaisen tappavasti se 50, 15, 20 päivää se menee siellä koko ajan. Että me huomattiin, milloin te laitette liput myyntiin. Siinä oli kuitenkin perusteluna se, että siinä oli nyt vaikka 168 päivää niin kuin sinne deadlineen, niin mä ilmoitin, että jos nyt tästä myydään se 50, 15, niin joka päivä, niin meillä on 18 000 ihmistä siellä mäessä, että voisi joku päivä olla, että ne ei tarvitse yhtään myydäkään. Joo. Yleensähän tapahtumia myydään 2 edellisenä päivänä niin kuin vasta liput. Että toihan on todella harvinaista tänä päivänä, niin kuin, että niitä menee noin paljon. Niko, onhan sullakin mennyt vissiin Laheen tapahtumaan, niin vähän ennakkoa lippuja. Mikä sulla on prosentuaalinen osuus? Suunnilleen. No meillä on niin monta eri katsomotyyppejä. Siellä niin kuin kun nämä VIPit myytiin kerran jo loppuun, mutta me lisättiin vähän sinne katsomo. Että siellä on niin kuin, olisiko siellä nyt ne VIPit 80% ja sitten olisiko se nyt ei ihan olla puolessa, mutta niin kuin kokonaisuuslipuista, niin ei ole. Joo. Mutta katsomopaikoista on hyvän matkaa yli puolet. Niin kuin istumapaikoista on myyty vissiin hyvän matkaa yli puolet. No kun mä en ole katsonut sitä muuta kuin sitä niin kuin kappalemäärää, että mitä siinä on niin kuin yhteensä mennyt. Että meillä on 4000 lippua nyt niin kuin myyty niin kuin sinne ennakkoon. Se on ihan komea lukema. Ja kysyit, että tuliko nopeasti. No joo, kyllä se varmaan tuli nopeasti, mutta totta kai kun joka vuosi pitää kuitenkin edetä niin kuin johonkin suuntaan, niin onhan nyt nämä kameran takana olevat miehet ja ketä Mastersia kuitenkin kiertää, niin ne on tehnyt niin kuin valtavan promon siellä, niin kuin siellä taustalla. Ja että iso kiitos kyllä sinne kuuluu siitä. Niin, mä sanotaan aina, että siinä vaiheessa kun ruvettiin kalenteriin tulee ja mulle tuli vähän etukäteen suhteellisen vahva huhu siitä, että Suomen kisa ajetaan Ahvenistolla, niin kyllä mä arvelin, että toi saattaa olla, että Juha on puhunut positiivisesti sinne Puolan miesten suuntaan. Niin, on kuullut, että on moni muukin kuski ollut niin se SM-layout on kuitenkin tuonut sen niin vauhditun siihen. Niin ne on tajunnut, että miten makea se on. Että miten se on, niin on se edennyt siellä kyllä. Se on niin kuin, mun mielestä se on semmoinen paikka, missä niin kuin pitää ajaa sitä. Ja onhan se nyt sitten niin silleen, että jos nyt puhutaan, että suomalaisia tulee kattoon, niin painetaan se Harpin piikki siihen Ahvenistoon ja laitetaan 150 kilometrin ympyrä siihen ympärille. Aika paljon mahtuu. Niin hyvän matkaa yli puolet suomalaisista asuu sen ympyrän sisällä. Ei härmältä mitään pois, mutta
Olihan se vähän sivussa. Toivotaan, että siihen tulee se, paljon se oli se rallycrossi sun ennätys siellä? No siellä on siis mestareiden kirjassa siellä oli joskus 35-40 000. Eikö se ole mutta se, mitä sinne tarvii penkalle saada? Ei, mutta muista itse on ollut EM-rallycrossia, olisiko ollut 98 tai joku semmoinen, 94, 96 kun viimeksi ajettu EM-rallycrossia, niin siellä oli varmaan se 10 siinä mäessä. Mä kun saan Chicago Driftin tuosta hoidettua, niin mä tuon vähän jeesaa sitten tuossa markkinoinnissa. Kyllä. Ja sitten missä se kuitenkin on nyt niinku mennyt, kun on tosiaan tämmöinen ADHD-heppeli, niin Samihan se on mikä ne on niihin rilleihin käynyt viemässä pohjakassat ja 5 aikaan on ollut aamulla laittamassa kahvit keittyyn ja niin ne on viikon aikana hoidettu ne. Ja olen periaatteessa halunnut, että se on sillä viikolla, torstaina kaikki on sillä että perjantai on niinku sitä huilia. Joo. Niin nyt on tehty semmoinen kuitenkin, että mun puhelin on saanut aika rauhassa kuitenkin olla, että ollaan tosiaan palkattu se tuottaja ja kaksi tuottajaa siihen, mikä sitä tuottaa sitä kilpailua, plus jokaiselle osa-alueelle on oma niin kuin vetäjä, että se ei ole semmoinen, ei ole niin sanottu sekamelska, mikä siellä Riftingissä on. Eikä se mikään sekamelska ollut, kun kaikki on ollut itsellä hallussa ja puhelimet soi, mutta nyt se on niin kuin vähennetty sitä mun puhelimen taakkaa. Joo. Että me ollaan se duuni tehty, että se rata on siellä ja itse edelleenkin hoidan, että se rata on ajettavassa kunnossa, mutta kaikki muu on sitten niinku diilattu. Niin eteenpäin. Ja siis itse asiassa aiemmin piti siihen mennä justiinsa, että kun Chicago Drift on niinku kaikki itse suunniteltu, niin sullahan on tavallaan semmoinen niinku helpompi paketti, kun heiltä tulee mitä he vaatii. Ja sitten se siihen ulkopuolelle kysyt, kuka tulee myymään makkaraa ja mihin kohtaa käytännössä silleen. Mutta mun mielestä on hieno kompo, kun Samilla on kuitenkin se oma homma siellä, se tekee sitä sillä omalla tyylillä, että kyllä. Mulla on hyvät niin ja sitten sit se kumminkin lipunmyytipolitiikkaa tää kaikki, niin se on niinku sun juttua ja tälleen, että kyllä ne pitää ne systeemit laittaa, mutta sehän nyt on ihan selvä, totta kai pitääkin olla. Jos Chicago Drift olisi sarja, niin niiden osakilpailuiden pitäisi näyttää samanlaiset. Niin kuin pitäisi näyttää Drift SM-osakilpailut samalta. Onhan siinä nyt vähän sitä, Masters-kisat näyttää varmaan samalta. Juha voi sieltä nyökkää kameran takaa, että onko se näin, kun sä oot vuosia sitä kiertänyt, niin se on vähän. Siellä on ne samat ihmiset pyörii, siellä on ne samat tuomarit pyörii, siellä on ne samat systeemit, samat katsastajat, samat lähettäjät, kaikki. Mutta näin se pitää mun mielestä olla tämmöisissä sarjajutuissa. Mä oon vähän eri mieltä tuossa asiassa niin kuin siinä mielessä, että jos Suomessa niin kuin tehdään vaikka niin kuin sarjaa, niin sitten, että kuinka paljon on poveria niin kuin yhdellä organisaatiolla, jos mietitään, että Chicago Drift tekisi nyt vaikka niin kuin kaikki Suomen osakilpailut, niin miten vaikka me pystyttäisiin tehdä 5 kertaa se samalla poverilla. Mä väittäisin, että siitä ei tulisi niin hyvä, kuin että siellä olisi niin kuin Mutta se perus niinku ulospäin sille niin. pokalle, joka tulee ovesta sisään, niin se pitää näyttää samalta. Niin, jos sä meet Italiaan katsoo Drift Mastersia, tai sä tulet Hämeenlinnaan niin, sä tiedät, että se on Drift Masters. Ja sä tiedät, että se on niin, Drift Masters-kisassa. Olihan se silloin ensimmäinen Chicago Drifti, sehän oli SM-osakilpailu, niin mutta sen nimi oli Chicago Drifti. Niin se oli vähän, siinä on mun mielestä, niin kuin, se oli hyvän näköinen, se oli ehdottomasti sen kauden paras kisa. Mutta se oli täysin erilainen kuin ne kaikki muut. Tämän takia mä sanoinkin, että mä vähän eri mieltä tässä. Mutta se justiinsa se, että onko se sarja vai onko se sitten yksittäisiä kilpailuja. Mun mielestä molemmille on niin tilauksensa ja pitääkin olla. Kyllä. No tuossa on niin hyvin näkökulmia kyllä. Onhan teillä nyt ihan selkeästi niin kuin tulevan kesän 2 kovinta Suomen driftin osakilpailua, niin saa aika ihme tapahtuu jossain SMS, vai tuleeko vielä jotain yksittäisiä kisoja? Mutta kyllähän tässä nyt 2 kovimman Kiitos. jutun ja isoimman varmaan yleisömäärältään. Mä en jaksa uskoa, että yhteenkään SM:kään tulee, vaikka siellä on hyvin kuskeja, siellä on niin kuin hyvä potentiaali mun mielestä SM:ssäkin. Nyt on tosi kiva, että sinne lähti niin paljon. Parempaa päin ja lajiryhmäkin kertoo, mitä ne tekee ja kaikkea tämmöistä hyvää puolta. Eikö se nyt tullut tosi paljon kuskeja niin kuin nyt tähän uuteen, tai niin kuin tämän vuoden ilmoittautuneet? Eikö siellä ollut 40 siellä oli vai mitä se oli? Ootas nyt 41 se oli ehkä se lukema. Eihän näin paljon ollut pitkä aikaa. Ja Pro 2 oliko se 84? Se on aika paljon. Mutta sieltä pitäisi, mä oon sitä mieltä, että sieltä pitäisi ottaa 10 parasta suoraan niin kuin sinne Prohon, että se olisi vähän tasoitettu sitä. Mä oon sitä mieltä. No mutta siellähän tarjottiin ja siellähän oli niin kuin, kuka tahansa olisi voinut. Sami olisi voinut hakea itselleen. Se pitäisi vähän niin kuin Proon osallistumisoikeutta. Se, että mä veikkaan, että sitä sulle ei olisi myönnetty. Ei välttämättä. Mutta siis he olivat mun mielestä siis, no minä nyt tämmöisenä mulkkuna, niin mä en olisi ehkä niin hövelillä päällä ollut, mutta toisaalta sitten taas kun sitä rupesin sulattelemaan, niin
jos on kiinnostus mennä Prohon, laittakaa sinne Pro 2, se ei lopu, kun tällä hetkellä ei ole kuin ne 2 tarjolla. Niin 10 parasta suoraan Prohon ja sillä selvä. Joo, ja niillähän oli se oikeus, mutta he eivät halunneet kaikkea. Ei, mutta se on tietysti budjetillisesti. Niin, ei, mutta sitten taas se. Mutta se oli vähän niin kuin Sami tuossa aikaisemmin puhui, että kartingi meni 150-200 vuoteen, niin se olisi pitänyt tuplata, että olisi jatkaa kartingia sitten. Mutta jos sä oot Pro 2 niin 10 sakissa, niin kyllä sä oot siihen hakannut rahaa aika paljon, että se raha ei voi olla siinä se kysymys. Mutta sanotaan näin, että ne autot ei hajoa siellä Pro 2 ihan niin helposti kuin Prossa. Siitä tässä puhuttiin itse asiassa aikaisemmin, tässä kun nauhoiteltiin Latvia-ukkojen kanssa, niin ne hyvin sanoi, että Pro-autoissa ei ole se, että hajoako se, vaan se on, että koska se hajoaa. No totta, siinä joutuu kalustoa kyllä päivittämään. Se niinku sitä pitää huomata koko ajan. Jos otetaan se huomioon, että meillä on niinku tavallaan vähän ongelmana se, että on iso sarja siinä, että mitä sen sarjan kanssa tehdään. Että jos siellä on niin kuin 80 kuljettajaa, se, että mihin suuntaan sitä Pro 2 ja ylipäätänsä suomalaisten niin kuin ajamista halutaan kehittää. Halutaanko me kehittää niin kuin sitä alaspäin, että me otetaan sieltä niin kuin vaikka NS Pro 3-sarja, niin miten se kehittää Pro 1-sarjaa? Ei mun mielestä mitenkään. Kun sitten se, että siinä olisi Pro 2 määrätään 10 sinne Prohon ja silloin siellä tavallaan niin kuin, siinä on sitä kiertoa. Mutta sitten siitä taas voi olla se kontrasti sit niin levottoman iso siellä, niinku Proon parhaimpien ja sitten se Pro 2 väkisin Prohon työnnetty ja jolla budjetti 3 penniä. Niin. Ne 10 parasta siellä ja mun mielestä en mä pärjäisi niinku niille Pro 2 10 parhaalle. Mulla on oikeus ollut ajaa Proossa, niin se on mun mielestä vääryys. Joo, ja onhan siinä se, että kyllä niin kuin viime kaudella mä sen pari kisaa kävin selostamassa ennen kuin tapahtui mitä tapahtui, niin olihan Pro 2 kisoissa paljon kovempi taso niin kuin kokonaisuudessaan. Ehkä se nyt se niin kuin kärkein piikki tai niin kuin terävin piikki siellä Prossa ja Pro 2, onhan se Pro-kuski aina Pro-kuski. Mutta se, että Pro 2 ei menty viheltelemään läpi. Kun Prossa riitti, että osa tuli sinne ja meni näennäisesti sladissa, niin sä olit kaaviossa. Mutta se on mun mielipide. Joo, ymmärrän. Joo, ja siis totta kai. Mutta mulla on niinku usko, että tästä tulee hyvä tästä tulevasta kaudesta. Että driftingin osalta. Ja Samillahan nyt on siellä vielä sitten SM-kauden kliimaksi, sitten se yksittäinen Proon osakilpailu, että sinne saadaan mahtua ne varikolla. Mutta on sitten mielenkiintoista nähdä, kuinka paljon sinne niitä villinkortin hakijoita tulee. Mun mielestä voi olla siellä muuta, mutta sarjasäännöissä eikä vissiin lajisäännöissäkään rajoitusta, että paljon he voivat ottaa villikorttia per kisa. Jos sinne tulee kaikki 40 osallistujaa, tai 41 osallistujaa, taisi olla määrä SM Prohon ilmoittautuneet, ja sitten sinne joku 15-20 villinkortin kuskiin, ne rupeaa olemaan sitten semmoinen, että jaas, Ahveniston Montussa on taas ihmisiä vähän enemmän. Kyllä, mutta tosiaan meillä oli se päätöksenä, että se ei pystytä Pro 2, että se aikataulu vaan niin ei se vaan niin kestä meillä. Vaikka olisi ruvennut keskiviikkona eleen näitä kaavioita, niin ei siinä niin näin, että ei ole, nostettiin heti kädet pystyyn siinä, että se on se Pro ja nythän me nähdään se tulevan kauden. Siellä on yksi osakilpailu, se on pelkkä Pro 2. Se on siinä se hyvä. Kausi alkaa pelkällä Pro 2 osakilpailu. Ne ei rajoita käytännössä yhtään sitä ilmoittautuneiden määrää. Se on ilmeisesti tokas Pro 2 osakilpailusta, niin rajoitetaan mun mielestä 64 tai jotain. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta onneksi lajiryhmä kertoo sitten, kun he kysyy. Ja he ilmoittaa ihan kysymättäkin asioita. Mutta se on niinku mielenkiintoista, mutta se vaikka driftingistä, tästähän me voidaan puhella vaikka koko tää, niin kuin, että varmaan loppuu virta tästä hotellistakin jo, mutta mites tää nyt oli niinku, te ootte käyneet nyt kelkoilla ajamassa täällä. Miten se menee? Onko te kuinka paljon kokemuksia kelkaa? Niko rupeaa olla pikkuhiljaa paita kuiva. No paita. Oletko paljon ajanut kelkalla? En. Tuo oli toinen kerta. Okei. Mä oon ajanut siis joskus junnuna, mutta en 20 vuoteen ajanut. Okei. Siellä oli semmoinen rasti, että piti tehdä ympäri. Mä pari kertaa heitin siellä lipat siellä kelkalla, kun lähti kelkkaan. Kyllä. Kauan sulla on niinku edellisestä kerrasta? On tässä nyt, mä oon vuosissa vähän huono, mutta useampi? No siis 5-10 jotain siis väliltä. Joo, no mutta ei silleen ole, että ihan toissa viikolla et ole käynyt. Ja reissu oli kyllä aika patikkoa sinne, kun mentiin, että se oli tosiaan tästä, kun lähdettiin sitä kelkkavuokraamolta, niin siinä oli niinku, sitä nimismiä ja kiharaa oli niinku aika, sanon, että useampi kilometri ennen kuin se vasta aukesi. Niin, siis Lapissahan on tosi komeat semmoiset puuterilumet, missä kelpaa kelkalla ajaa ja nättiä tykkylunta puissa, mutta
tänään ei ollut se päivä. Ei ollut, mutta kyllä me käytiin sitä kokeilemaan sitä puuteria ja niitä kaivettiin niitä vehkeitä persusiessä. Mutta ei se oli ihan, musta se oli ainakin kun tuommoinen Antonin haas, että vedät tonne, vaikka et ole koskaan vetänyt, niin musta ainakin siisti vaan mennä koittaa. Onnistuu tai ei onnistuu. Ja se hyvä puoli, että kun sä oot siellä isomman porukalla, niin sun ei tarvi siellä niinku Yksin vedä sitten hypotermiaa. Porukalla kaivetaan ylös, mutta joo, mä en ole nyt käynyt. Mä en ole itse asiassa eläessäni käynyt kelkalla vielä ajamassa. Ja en tiedä oliko ne. Viime vuonna kun oli täällä, niin oli tarjoa. Silloin mulla oli selkä sen verran romuna. Mä olin, että tässä kun mä ryskään selällä ja auto odotti sunnuntaita, että sillä pitää työntää se reilu 1000 kilsaa kotiin, niin en mennyt. Nyt ehkä selkä voisi kestää, mutta ehkä mä jätän vielä sen. Mä sanon huomenna sitten, että... Kerrot huomenna, että kannattaisi käydä testaamassa. Nyt tuntuu vähän sellaiselta. On tässä ihan tätä virallista osuutta jonkun verran mulle, että kun nyt käännettiin tää koko Frozen Ringin tapahtuman niin tuotanto toisinpäin, että kun ei ollut hirveästi ilmoittautuneita ja sitten käsittääkseni Tomi on teidät molemmat niin kutsunut tänne. Kyllä. Te ette ollut kuljettajana ilmoittautuneet tänne. Itse asiassa hän niin sanoi, että laitas kalenteriin tämä päivä, että ei saatan oikeastaan vaihtoehtoa. No, mutta se on kutsu, mutta se ei ole vapaaehtoinen kutsu, se on silleen niin helposti. Kyllä, olin positiivisesti yllättynyt, kun sähköposti tuli. Niin, että alat tulla. Sitten Marko soitti sieltä melkein heti perään ja sitten soitti Tomi. Tämä on makea juttu kyllä. Että niinku, joo, siis ja hienoa duunia tekee täällä tämän niinku ylipäätänsä matkailun eteen ja niinku tapahtumien eteen. Ja sitten se, että tosiaan kun selitti tuossa autossa kun tultiin, että kalenteri on koko päivän auki. Jos sulla on kalenteri iltapäästä tyhjä, niin se saattaa puolen tunnin päästä muuttua, että sulla on iltapäiväkalenteri täynnä. Joo. Että niinku se on niinku, tässä mun mielestä itse tiedät nyt, että toukokuun 15. päivää tulee Pemari-klubi ja sitten tuo tulee tuolla, mutta näin ei tiedä, että jos ne ei tiedä aamu 8, mitä 12 tapahtuu. Kyllä. Se on, me itse asiassa tänään aamiaispöydästä paremman puoliskon kanssa juteltiin, se sanoi, että miten tuo Tomi jaksaa. Mietittiin sitä, että kuinka vähän se nukkuu. Ja sitten vielä varsinkin nämä meidän itse asiassa kuvaajat, jotka nyt on itse asiassa kelkkahommilla, että nyt jos tämä kuvaus näyttää vähän huonolta tai tulee jotain vikoja, niin johtuneen siitä, että ne ei ole valvomassa tätä juttua. Mitä luulet, että leikkaako ne teipaa tästä? Niin, se on sinänsä ok, että kyllä leikkaakin tarvitsee jutut pois, mutta nekin silleen sanoo, miten se Tomi jaksaa tota. Mä luulen, että samanlainen intohimo niin siihen tekemiseen ja haluaa kehittää ja täällä niin ylipäätänsä tätä matkailua. Tämä on ollut hauskaa, kun mekin ollaan Tomin kanssa luonnollisesti tätä visioitu tätä tapahtumaa, että mitä kaikkea tämä Frozen Ringin hommassa tapahtuu ja millaisella pohjalla. Ja sitten jossain vaiheessa Tomi soitti, että kuljettaja ei oikein tunnu ilmoittautuvan. Tehdäänkö joku uusi suunnitelma? Mä sanoin, minkälainen suunnitelma? Tehdään haastattelua. Haetaan sinne. Mä kutsun sinne sellaisia mielenkiintoisia ihmisiä. Eli Tomi pitää teitä mielenkiintoisia ihmisiä. Että haastattelet niitä. Ja tehdään sellaisia haastatteluja. Mä sanoin, että mihin ne sitten laitetaan? Sitten Tomi oli, että laitetaan sun YouTube-kanavalle. Mä sanoin, että eikö tämä Frozen Ringin juttu? Sanoin, että joo, mutta hän saa oman markkinoinnin ja hän ottaa niitä pikkuklippejä. Nämä pidemmät haastattelut, nämä on sun brändiin sopivia juttuja. Kyllä. Sitten mä oon, totta kai mä oon mukana, että ei mulla ole hirveästi ongelmia jutella ihmisten kanssa, että enemmän ongelmia lopettaa se puhuminen. Te tiedätte sen tunteen, mitä se on. Pitäisi joskus olla hiljaa. 3 tuntia ollaan istuttu tässä. Jänttihän joskus niin sanoi mulle, että tiedätkö sä tämän Frozen Ringin Tomi? Ja mä sitten, no tiedän, en ole niinku jutellut ja sanoin, että no hän vähän sitä mieltä, että teidän pitäisi vähän niinku jutella keskenään sillä, että kun on samanlaiset niinku visiot päässä, että se niinku täällä kehittää tätä matkailua ja sitten mä yritän Lahdessa kehittää matkailua ja Sami Hämeenlinnassa ja kaikki yrittää edistää sitä niinku samanlainen visio on periaatteessa niinku kaikki, se pohja niinku haluan kaikilla sama. Joo, ja teissä on just se, niinku mitä mä tuossa aikaisemminkin puhuin tässä videolla, te olette semmosia, että te teette ja muut tulee mukana siinä. Nyt Tomilla on kanssa se, että se aina mullekin välillä kiroaa, se välillä tulee viestiä, että soittele kun heräät. Sitten mä katson 5.50 tullut tää viesti. Sitten mä soitan jossain vaiheessa, no mikä? No ei, kyllä mä jo 4 aloitin, mutta mä kehonnut viestiä laittaa vasta kuin 6. Se on tuolla auraamassa rataa. Ja sitten niinku se, että sit jotain tuossa puhuttiin, Tomi jossain vaiheessa sanoi, että hän laittoi sitten että hän katsoo, että tossa kohdassa on sunnuntai ja kuukausi vaihtuu ja siinä varmaan vaihtuu ihmiset. Se oli painanut kalenteri, että tossa meillä on 1 vapaapäivä. Niin. Ja se on just se päivä sitten, kun mä olisin, että oho, ehdit soittaa. Joo, mä ilmoitin tossa marraskuussa vai joulukuussa, että toi päivä on kiska kiinni. Että lyödään kalenteri kiinni. Joo. Ja nyt niin kuin kaikille työntekijöillekin.
tossa on ollut 30 asteen pakkasia, siellä on painettu, kato, yli 10 tuntista päivää tuo pakkasia. Siis se on fyysisesti ihan pikkasen kuluttavaa. Ja itse asiassa monihan niin kuin miettii sitä, että miten mä oon tutustunut näihin niin kuin Driftmasters-kuljettajiin ja niin kuin sille, että miten mä käytiin Saksassa, niin Tomihan niin kuin, Tomi oli sun tulkkina. itse asiassa Tomi oli sopinut näitä niin kuin tapaamisia silleen, niin kuin, että tässä on Niko minun ystäväni, että hänellä on tämmöinen kilpailu, että jutelkaa Nikon kanssa, että kiinnostaako teitä tämmöiset asiat vai eikö kiinnostaa. Ja se oli tosi helppo mennä niin kuin ns. Valmiiseen pöytään, kun Tomi oli siellä tehnyt pohjatyön ja niin kuin, täytyy nostaa hattua niin kuin sen visiolle ja sen semmoiselle niin kuin yleiskuvalle. Että se halusi, niin kuin, että kaikilla on niin kuin hyvä olla. Tähän justiinsa tähän Saksan reissuun, niin hauska semmoinen. Tomi soitteli mulle, kun he tuli autolla täältä Niin. Helsinki-Vantaalle. Joo. Se sanoi, että nyt oli lennonhinta niin pitkä, että hän on niin kuin, että hei, istuu sit autossa. Niin. Ja hänen sattumalta oli sit aikaa jutustella. Joo. Ja soitteli. Sitten mä sanoin, että joo, mä oon sitä Saksan kisaa miettinyt, että sinne olisi siisti lähteä. Niin. Et mietin jo niin kuin 25 vuonna, että pitäisikö sinne lähteä. Niin. Mutta siinä vaiheessa oli samaan aikaan SM-osakilpailu. Mistä mä nyt Mutta sit sähän sattui- olit siellä jo tavallaan siellä Saksassa sen lipun mut siis, kanssa. Joo, sit siinä kävi niin, että sittenhän mä lensin sieltä selostushommista pois. Niin. Mulla olisi ollut se vapaa viikko. Sitten Niin. mä sanoin Tomille siinä puhelimessa. Niin. Mä sanoin, että hitto, että kyllä tuonne Saksaan olisi tehnyt mieli lähteä. Niin. Tomi sanoi puhelimessa, mulla on yksi ylimääräinen lentolippu. 7 pitäisi olla Helsinki-Vantaalla huomenna. Oisit tullut. Semmoinen nopea laskupaa. Voi, kyllä te tiedätte se sana, mitä mä sanoin sit seuraavaksi siihen. Sun olisi pitänyt tulla. Sitten mä sanoin, että mä en valitettavasti saa tätä niin kuin palettia pyöräytettyä sillä, että mä pystyn irtoamaan. Kyllä mä kattelin sit niitä videoita, kun siellä oli Freeleiska taroja liimailtu sinne ja haastateltu ja jutusteltu ja Tomi teki ja sä teit sisältöä ja tuli kaikkea tämmöistä. Sehän meni ihan sinne lähetykseen asti. Meni ja selosti, että Voice of Finnish Drifting, se oli, Tomi oli onnistunut omat juttunsa puhua läpi, että kiitoksia Tomille, jos nyt itse satut tätä katsoa, mutta sitten niinku se, että sinne olisi, niinku, se on mun mielestä se jotenkin se, niinku, mä tykkään siitä saksalaisesta järjestelmällisyydestä, ja se on hullun siistin näköinen mun mielestä se paikka. Joo, siinä on vähän samaa tunnelmaa myös kuin Chicago Driftissä, niinku semmoinen niinku ollaan semmosessa, joo, ja sit siinä on maisema vähän siinä. semmoista mun mielestä ahvenistomaista No totta. kattilaa, että autot Totta. on vähän siellä alempana ja mekkalaa on ja vähän siellä saisi olla ruokapaikkoja useammassa paikoissa ja noita, että vähän silleen, Joo, että joo, mut mä muuten käsitin. niinku tosi makea niinku. pitää katsoa, jos tänä vuonna. Niin, ja sittenhän meillä on muuten huomenissa. Siis Jaa. lauantaina, en tiedä, koska tää, no se on, mä sanon, että te olette ajanut jo, mutta te ette ole vielä ajanut, niin Subaruita vähän ohjelmassa. Aha, no niin. No kai mä oletan, että se teillekin kuuluu se homma. Me ollaan tuo aika vähän niin kuin epätietoisia tästä ohjelmasta. Että Niin, että joka kerta uutta. Nyt sä paljastit meille vähän. Me ollaan Ei, mä jätän parhaat kertomatta vielä. Nyt hyvä kun sanoitte, niin mä en kerro sitä parasta. Okei. Mutta siis joo, Subaruita on tuolla on testirata. Siellä on tietysti pieni pelko siihen, että kun tämä keli on näin, että siellä on jo vähän rajoiteltu, mutta olisi tarkoitus. Tomillahan on siis Frozen Ringillä on 4 kappaletta Subarun nelivetoautoja. Aha. Siellä Noniin. on semmoista ratatestiä tarjolla. Taittuu. Ja, Taittuu. voi olla se Seuraavat klipit taipekka. on- mikä se oli se, että onko teillä peruutus, kun lähteekö pakilla? Joo. Koititko peruuttaa? Voititko lähteekö pakilla? Klipit voi sitten seurata Frozen Ringin Instagram-tarinoista. Joo, en tiedä millainen siitä tulee, mutta joo, semmoista olisi Subaru-ohjelmassa. Että on tää niinku hyviä. Katsotaan nyt sitten, en itse asiassa tiedä sitä kartingradasta, on vähän ollut se, että missä kunnossa se on, että päästäänkö sinne, mutta se nyt selvinnee varmaan Sitten mä vähän niin odotin, että niin pääsis vähän, Kyllä. olisi vähän niin kuin jotain meikäläisenkin. Niin. No tässä on vähän kato sitä, että kun kumminkin sitten taas, niin kuin me tiedämme vallan hyvin, niin Tomin business on se jääkartingrata. Ja Joo. nyt jos tuo keli vetää ihan mössöksi, niin tää on niinku, en nyt tarkoita välttämättä teitä, tai voin tarkoittaa teitä, niin täällä on todella taitavia kuskeja, jotka osaa mennä koko suorituksen luisussa, ja se piikkipyörä kuluttaa sitä radanpintaa tosi rajusti, mutta sen aika näyttää, että päästäänkö sen testaamaan. En tiedä, tämä pitäisi vissiin olla sitten tammikuussa ja seuraava kerran. Nyt jo kuukauden siirrettiin, mutta Niin. Mutta hiihtolomaviikolla ei Saariselälle tulla kenenkään lyönti, ei riitä Mä hotelleihin luulen ja kanssa, että kaikkea näillä on aika niin kuin lyhyt se aika, milloin pitää paalua tehdä. Niin. Joo, kyllä se on näin. Mites te olette nyt
tässä ollaan oltu Kaldu-hotellissa, niin millainen se on huone? Mitäs tykkäätte hotellista? Oli kyllä ihan, oli niinku säväytti. Kokemus, kun kävelit tuosta respa-ovesta siellä tai tuosta väeovesta siellä, niin se säväytti. En itse asiassa huomannutkaan, Juha sanoi kun ajeltiin tuonne, että huomasitteko, että ei ollut telkkaria ollenkaan huoneessa. Että ei voinut kaukoisen juttuja tehdä, mutta ei ole telkkaria ollenkaan huoneessa. Mutta oli niin iso ikkuna, että siitä kyllä pystyy katselemaan. Antaa kyllä anteeksi sen maiseman, mikä siinä aukeaa, että on Niin, hienot huoneet joo, kyllä. ja sitten mikä oli mun mielestä ihan silleen siistiä, mä tulin itse, meillä kun on ne pikkasen ponin kokoiset koirat, niin mä kysyin kyllä Jermulta, että mä sanoin, että koiria, se saa pieniä koiria tehdä. Mä sanoin, että voi ne meidän koirat identifioituu nykyajassa niin pieniksi koiriksi, mutta eikä se, siis me ollaan toisaalla majoittumasta ihan hyvä, mutta aamulla kun tulin tähän näin, mä tiesin, että lennot on tullut, te olette tämän päivän aamukoneella tullut, mä tuun kattoo, jätkät on pöydässä ja teille tulee munakkaat, tuli vissiin sitten oman tilauksen. Joo. Se oli joku Poromunakas. Oli hyvä. Oli. Näytti pikkasen hyvältä. Ja se oli hyvä. Joo, hassu yhteensattuma. Täällä on puitteet kyllä todella makeita. Se pieni riisipiirakin maistuu erilaista kuin kotona. En tiedä miksi, mutta... Kyllä, mutta siis hienon näköinen paikka. Suosittelen kyllä tulla käymään täällä. Joo. Oliko sulla, Sami, vielä jotain tarinaa tuosta Suomen Masters-jutusta? No se tarina lähti siitä liikkeelle, että kun kysyit, että tuliko nopeasti. No se tuli nopeasti, mutta tarinahan meni sillä, että isolta mieheltä tuli perinteinen WhatsApp-viesti. Okei. Ja se oli jo vaan sanonut, että se oli kesäkuuta se varmaan oli, kun se viesti tuli. Että se on ollut niin hyvissä ajoin se yhteydenotto. Että ollaan kuultu, että sulla oli rata siellä ja että olen se ja hän ja toi ja olen saanut suositukset Markoa ja Juhaa ja siellä oli aika pitkä litania sitä porukkaa. Että voitaisiko tulla katsoa ja Sami oli siinä vaiheessa, kun piti istua, niin kuin se tuli, että mikä juttu tämä on. Olin mä nyt ehkä jo tyhmänä Samina, kun on aktiivinen, niin ehkä somessa käynyt jo pari vuotta aikaisemmin johonkin viestiin kommentoimassa jotain, että täällä on tämmöinen rata, mutta se meni varmaan harakoille se viesti. Mutta se viesti tuli ja sitten periaatteessa, että koska pääsit Siikaan ja sitten ne ilmoitti sen päivän, koska ne oli tulossa. Ja me oltiin silloin just meidän jätkän kanssa Kemorassa siellä ekoissa ratakisoissa. Niin sitten siihen diilattiin velipoikani ja misteri Juha Rintanen sille keikalle. Ja keikka viikonloppu taisi olla, koska se oli tulossa, niin se oli vanaja viikonloppu, eli se isoin festivaali Hämeenlinnassa. Ja se oli siinä Kymiringin Pro 2. Se oli niin, mä meinasin just, eikö se ollut tää Kymiringin Pro 2? Joo, sielläkin ne kävi. Joo, ja sitten kun auto-urheilijat ja velipoikani ei tuohon mukiin räkin, niin ne oli sitten edellisenä altaan ollut siellä festivaaleilla ja Sami oli kauhun sekaisin tunteisia. Kun selasin niitä WhatsApp-viestejä, että milläs mennään, että kumpi tilaa taksi tyyliin. Mä olin, että olkaa rauhoittukaa nyt näiden juttujen kanssa. Nyt korkki kiinni, saatana. Niin. Seuraavana mulla tuli viesti tai WhatsApp-kuva sieltä, että äijä kiertää siellä. Onhan Samilla radalla kamerat tietenkin. Niin mä kävin sitten, käytiin Pekon kanssa katsoa, että tuolla ne nyt vaeltaa. Niin. Sitten tosiaan matka jatkui sitten Kymiringille heillä. Sitten siitä ei oikeastaan niinku... No siitä meni hetken aikaa, niin sitten se alkoi niinku se viestittely uudestaan. Niinku. Ja sitten Riikaan meni sitten katsoa. En mä koskaan käynyt katsoa Mastersia. Jussi on kyllä fanittanut niinku Amerikan ajoista asti. Että muut on ollut nukkumassa, niin meikäläinen on maannut patjalla ja katsonut Amerikan vetoja. Ja jotain iskarivinkkejäkin lähetellyt joskus pikkutunneilla sinne Amerikkaan. Että on, niinku, Jussi on seurannut kyllä niinku niitä Amerikan aikojen kisoja. Ja on tosiaan aina niinku riftinkiä fanittanut. Joo. Että sitten kun ei niinku konkretisoitu kuitenkin sitten varmaan sen Riikan jälkeen, kun näin heidät niinku henkilökohtaisesti. Niin, sitten, niin se Riikassa sitten näin heidät. Niin, että sitten siitä se niinku lähti eteenpäin valloon pikkuhiljaa. No missä vaiheessa, en mä tiedä, mä kysyn, jos sanot, missä vaiheessa tämä nyt sitten varmistui, että se Suomen osakilpailu siirtyy nyt sitten Hämeenlinnaan ja tulee nimenomaan sun järjestettäväksi? No, en tiedä mitä mä osasin sanoa kuukausista. Niin sekaisin kuukausista jo tässä vaiheessa, mutta kyllä se oli sitten sitä Riikaa, sitä meni Riika ja sitten meni Puolassa, oltiin vielä meidän likkojen kanssa katsomassa ja silloinkin sitä niin kuin väännettiin ja käännettiin ja kyllä niin kuin vihreän valon sain ehkä silloin. No, täytyy katsoa milloin sä kysyt niistä katsomuista multa. Niin, että on se niin kuin tosiaan kaikki on tilailtu jo valmiiksi ja suunniteltu ennen kuin on mitään ollut edes nimeä pahvissa, mutta se oli varmaan sitten olisiko se ollut sitten sen
Puolan jälkeen. Ennen kuin periaatteessa kisakalenteri julkaistiin, niin siitä oli niinku pari viikkoa aikaisemmin oli niinku nimi pahvissa. Että sit piti olla niinku sen jälkeen hiljaa. Joo. Ja sitten tosiaan kun... Se on varmaan sitten ollut jotain sitä aikaa, kun se kumminkin mulla jostain lipsahti. En mä enää edes muista mistä. Niin se on silleen hyvä, kun on vähän huonomuistinen. Mutta huhujahan niinku kuuluu jo niinku mulle. Ja mulle tulee aika paljon kaiken maailman huhuja. Mutta Joo, ja hiljaa kyllä on joutunut olemaan monta kuukautta. Ettei niinku sen mutta sehän on sulle helppoa. Niin, se oli jo. Että sitten tosiaan kun me tuotantotiimin velipoikassa pohdittiin, että me ei pysty tästä kaksin pyörittämään, että me tarvitaan sen ammattilaiset niin hoitaa se muu jargoni siitä ja se kaikki muu homma, mitä siinä ympärillä on, ja siihen tarvitaan ne ihmiset. Joo. Niin sitten oltiin tuotantopalverissa ja sitten lähdettiin pääpaikkaan viestiä, että koska niin liput tulee myyntiin. Se oli ennen joulua sitten joku marraskuun puoliväliä se varmaan meni. Black Friday viikolla. Niin, Black Friday viikolla se oli, niin sitten että koska ne liput tulee myyntiin, että et ole saanut sähköpostia, että ensi perjantaina. Yllätettiin niin kuin ihan housut jalassa. Eli se oli eka se tuotantotiimin palvelu, mutta tuotannon myymi paino 2 viikossa. Niin kuin Ticketmasterin liput myyntiin ja myytiin katsomoita ja rinteitä ja kaiken näköistä myytiin. Että mutta sä pistit semmoisen kunnon testin niille tuotantotiimille, että onko testi mihin? Kyllä, mutta se oli tosiaan, niin kuin, oli semmoinen, eli meillä on semmoinen Laukkasen Enni ja Mertamo Outi on Hämeenlinnan, Visit Hämeenlinnan niin kuin linnankehityksen entinen niin kuin päänainen siellä niin sanotusti. Ja nyt on laittanut oman firman pystyyn ja sitten tosiaan he tarttuu kyllä aika nopeasti täkyyn ja on niin hoitanut kyllä niin hienosti homman, ettei heidän kanssa neuvotellaan jo jatkopahvista. Niin, no ei voi olla kylpeä, että niistä että ollaan saatu messiin. Ja monta muuta hienoakin ihmistä, koska koetetaan välttää sitä Samin puhelinta ja sitä kaaosta, niin jokaiselle on ravintolapäälliköt ja muut, ettei niihin tarvitse. Tiedän tunteen. Niin, Joo, ja niin se pitää olla. Siis se kumminkin se, että jonkun pitää katsoa päältä päin. Puhutaan ihan niinku tämmöisistä pikkujutuista, mutta silloin joskus itse asiassa Ahveniston radalla me järjestettiin kaveriporukkaan ratapäiviä. Mä kysyin sitten, että mikä mun rooli on. Sanoin, että sulla ei ole mitään roolia. Mut pistettiin niinku periaatteessa niinku teidän rooliin. Siellä oli lipunmyynnistä vastaava, se oli radalla tapahtuvasta hommasta vastaava, siellä oli liputtamisesta oleva vastaava ja tälleen. Sitten mä sanoin, että mikä se mun rooli on? Sit kun paska osuu tuulettimeen. Niin sulla on valtaa riittävästi siihen, kun mä olin sitä järjestävää organisaatiota. Sulla on valtaa riittävästi. Sun ei tarvitse kysyä keneltäkään, että mitä tehdään, vaan sun pitää osaa tehdä. No se ennen nyt tiesi, että mä olin jo siitä, tästä on nyt, se oli 2004, kun me järjestettiin, että ei nyt pitkäkään aika. Mutta se, että mä olin jo silloin semmoinen, että mä pystyn kyllä niin tekemään omat päätökset ja seisoo niiden takana. Niin, kyllä, ja sitten kun se on todella hyvä. Ja niin kuin sanotaan näin, että no Sami kanssa mä en ole tehnyt niin kuin silleen tapahtumassa yhteistyötä, mutta Nikon kanssa on tehnyt, niin mä oon todella tyytyväinen, että meillä on muuan Ossi siellä nyt mukana, joka on myös tää kameran takaa vahtimassa sitä. Niin, ja voitaisiin käydä ronkkimassa siellä. Kyllä mäkin näen ne kaikki viestit, mitä niihin ryhmiin tulee. Sitten jos joku musta tuntuu, että se mun mielestä tässä on se, niin, tai se, että mun mielestä se ei ole noin, niin mä sanon sen, miten se niin kuin oma mielipiteeni. Mutta sanoin Nikollekin tuossa lentokoneessa, kun tultiin, että vaikka sä touhua kaikkea ja niin kuin omasta mielestä niin kuin omalla tavalla, mutta kyllä niin kuin kaikkihan perustuu ainakin minun mielestäni bisnesmaailmassa siihen luottamukseen. Kyllä. Jos sä sinä luottamuksen saat siihen, niin kuin siihen ryhmään ja saat luoton niihin henkilöihin, niin se on paljon helpompi elää. Et jos ei nyt koko ajan miettiä, että mitä tapahtuu, niin, että kyllä se niin kuin kaikki lähtee mun mielestä luottamuksesta. Näinhän se on. Hei, tsemppii kesää, tsemppii isoihin tapahtumiin. Kaikkea hyvää, älkää rikkoko itteenne täällä. Ja on muista yksi kysymys vielä. No kaikilta on kysytty tää käytännössä sama kysymys. Mitä teillä niinku saatte sit itse valita missä järjestykset vastaatte, semmonen niinku arktiset olosuhteet, suomalainen moottoriurheilu, perinne, historia. Mitä se niinku tuo teille silleen? Nopeasti mieleen. Nyt pitää se heti lisää. Mulla ei tullut mitään muuta kuin Arctic Lapelan tää ralli, mikä se on tää Laperalli. No vaan se tuli mullakin mieleen. On siis ollut ajamassa siellä 3 kertaa itse, että niin, eli tunturiralli on. Mä haluaisin mennä katsoa joskus niin. sen. Mutta on siis kaukoisin, kun näin, että oli ajamassa siellä, niin laitoinkin sille viestiä, että on valmis lähteä messiin, että jos pakkaa on kunnossa, niin ensi talvena ajetaan.
että on valmis lähteä. On siis hieno reissu ja me niitä rallihommia kun ajettiinkin, niin me ajettiin loppupeleissä semmoisia isompia settejä. Oli just ne vetomiehet ja muut, missä sä pääsit vähän sen fiilikseen. Niin tuolla Arktikissa on ehkä just se, että kun sä lähdet, niin sulla on pakko olla ne talvivehkeet, kun sä lähdet sinne Jänkhäälle, sinne 32 kilometrille, jos ne vehkeet hajoaa, niin sä kuolet sinne, jos ei sulla ole niitä vehkeitä siellä takaronkissa. Joten Ja sitten tietysti täällä tää jääkarttinkin, että tätähän ei ole muualla vissiinkään, vai onko? No, Niin, ei ainakaan tässä muodossa, niin, tässä muodossa tehty. onhan noilla joillekin radoille tehdään ja hetkellisesti jäähommaa, mutta kyllä tää niinku, thing. kyllä toi on makea juttu. Ja eilen tuossa pyörähettiin radalla, niin käytiin hakemaan yksi auto sieltä, kun tarvittiin lisää kuljetuskalustoa, niin siinä oli turreporukka, oli toppahaalareissa ja mentiin ohi, niin Tomi oli silleen katso, no varmaan ranskalaisia, josko hän halunnut tulla tänne. No meillä ei ole rata tänään auki, kun eilen oli tosi huono loskakeli. Sitten mennään takaspäin, Tomi avasi vielä muut puolet ikkunan. Do you speak English? No, France. Tomi oli, oui, that's all I know. Niitä oli yli 10 ihmistä, ei osannut sanaakaan englantia, kyllä. No mut hei, kiitoksia jätkät. Kiitos. Tsemppiä kesää. Kiitos. Kiitoksia. Hei, Tsemppiä kesää. tuutko Chicago-riftiin? No tulen. No niin, Hyvä. nähdään Ai niin sitten se, joo. Oon mä ehkä se jossain kertonut. Mut hei, Reiska seikkailu Lapis vielä jatkuu, mutta kiitos jos jaksoit katsoa tänne asti. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia, tuli. Kiitos.